Erinomaisen hyvää torstai-iltaa jälleen kerran Simracingin ystävät ja tervetuloa tänne Simracing Fit Twitch-kanavalle seuraamaan Cooler Master Trellet Cup Seriesin kauden 5. osakilpailua ja myöskin sitä kauden ainoata roadi-osakilpailua, eli tänään käännytään myös vasemman lisäksi oikealle, kun ratana on Indianapolis Motor Speedway ja road course sieltä tarkemmin ottaen, ja ruutuun saatiinkin sitten ohjaajan toimesta heti ratakarttaa. Minun nimeni on Eero Järvinen, toimin tänään taas selostajana kanssani sitten studiossa tuttuun tapaan Iku Merikalla ja kameroissa Antti Levosta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Kauden ensimmäinen ja viimeinen roadikisa. Mitä meillä on Iku tänään Trelletorstaina odotettavissa? No meillä on tänään tiedossa tietenkin pitkää ja puurtavaa roadikilpailemista ja mahdollisesti Nylanderin dominanssi. Kyllä, Tiili sisäpiha 150 on tämän päivän kilpailun nimi, ja se antaa vähän osviittaa myöskin kilpailun pituudesta, nimittäin 150 tuossa nimessä viittaa tietysti ajettavaan mailimäärään, eli 150 mailia. Oliko, muistako oikein Iku, että 62 kierrosta? Joo, 62 kierrosta on, eli aika pitkä kilpailu tiedossa. Sillä oikeastaan jännä, että meillähän oli tuossa hetki sitten, viikko sitten, niin tuossa toisessa sarjassa IndyCarilla myös tämä rata, ja siellä ajettiin huomattavasti lyhyempi kilpailu. Kyllä, kolmatta viikkoa putkeen ollaan täällä Indianapolis Motor Speedwaylla. Ensin tuo IndyCar-sarjassa ajettiin täällä ovaalia, sitten viikko siitä ajettiin roadia, ja nyt ajetaan sitten näillä nasseautoilla tätä roadia, joten josko tämän torstain jälkeen sitten päästäisiin liikkumaan tuolla Amerikan mantereella pikkuhiljaa eteenpäin myöskin täällä Trelle-sarjojen osalta. Mutta kuten tuossa Iku aika hyvin kiteytti, niin pitkä ja puhurtava kilpailu. 62 kierrosta näillä Trelle, vaikka nämä NextGen-autot Iku onkin ilmeisesti hieman parempia roadiautoja kuin nuo aikaisemmat, niin ei nää nyt ihan mitään GT3-osia ole. Joo, ei nää nyt ihan vielä niin hurjaksi olla lähetty, mutta huomattavasti enemmän kuitenkin kykyä ajella tuolla mutkatiellä kuin niin, verrattuna niihin vanhempiin. Isoja ja kömpelöitähän nämä nyt vieläkin on, mutta että alkaa kuitenkin olemaan takana erillisjousitusta ja sun muuta, joten hieman saa vähän paremman setupin tehtyä. Tosin meillähän ajetaan näitä fixed setupilla, joten en ole ihan varma, että kuinka hyvä tuo nyt sitten tällä kertaa on tuo Jämmerin arpomasetti, mutta ilmeisesti kyllä ihan ok, kun ei siitä ole kuulunut hirveästi valituksia. Fixed setti, eli kaikki kuljettajat ajaa samoilla säädöillä tässä kilpailussa, joten se on nimenomaan vain ja ainoastaan se kuljettaja siinä rati ja penkin välissä, joka tänään sitten paremmuutta ratkaisee. Samaan aikaan meillä pyörii tuossa pikkasen grafiikkaa ruudussa, mutta ennen kuin mennään ohjaaja tonne, niin saataisiko vielä hetkeksi tuo Indianapolisin karttaruutuihin? Nimittäin voitaisiin keskustella joku hiukan siitä, että meillä on uusi ja ihmeellinen Indianapolis Road Course. Joo, tämä on ehkä varsinkin formulaa seuranneille ihmisille niin yllättäen vähän erilainen kuin mitä on totuttu joskus näkemään, ja myös aikaisemmin IndyCar täällä on ajanut hieman erilaisella leiskalla, eli T1 ja 2 ja 3kin niin on vielä samanlaiset, mutta sitten niin kuin näkyy tuosta kartasta, niin ei lähetäkään enää oikealle, vaan siinä on semmoinen erittäin nopea sikaani vasemmalle. IndyCarilla se taisi olla melkein kaasupohjassa. Tällä se ei taida ehkä ihan olla. Ja sen jälkeen, että ollaankin jo tuossa takasuoralla, jota ajetaan taas päätyyn asti niin kuin ennenkin. Samanlaiset S-t siellä niin kuin ennenkin. Ja sitten suunnataan tuonne ovaalille niin kuin ennenkin. Mutta sieltä tullaan vielä takaisin. Eli tuossa on sitten ennen tuota T1:n tuloa, niin, tai siis ovaalin T1:n tuloa onkin sitten tuollainen 90 oikee, josta käännytäänkin sitten vielä tuonne sisälle ja otetaan tuommoinen semitiukka vasuri, josta sitten vihdoin päästään avaamaan tuonne suoralle. En tiedä, miten näillä autoilla toi on, mutta IndyCarilla ainakin näytti olevan aika hyvä paikka myös taistella tuo jarrutus tuossa. Kyllä, käydään pistetilannetta vielä vähän myöhemmin läpi uudestaan, mutta pikkuhiljaa tässä ruvetaan siirtymään aika-ajojen pariin.
ja sieltä sitten joku kuljettaja meille varmasti valikoituu kohteeksi, ketä ruvetaan seuraamaan ja kenen aikaajokierros todennäköisesti tullaan jinksaamaan. Ja sieltä valikoituu ensimmäinen uhriku meille, ja se on J.J. Nylander. Joo. Kilpailun, pakko sanoa tässä kohtaa, että kilpailun ehdot on ennakkosuosikki. Joo, on. Nylander on tunnettukin siitä, että tulee ajelemaan ovaalikausille näitä roadikisoja. Ehkä saattaa jonkun ovaali heittää johonkin väliin, mutta keskimäärin ei. Ja yleensä on sitten nähty aika kovaa dominanssia häneltä, ja uskon, että tälläkin kertaa ainakin nuo harjoitusten merkit niin osoitti kyllä sitä, että todennäköisesti jälleen kerran. Ja Nylanderhan on tuollaisella jo tutuksi tulleella oranssilla autolla ilman sen kummempia kaunisteluita. Nepponit löytyy. Niin, siellä on snapponit löytyy ja numero on tuttu 303. Ja mä voin sen verran, mulla on sisäpiirin tietoiku tästä. Mä tiedän, että JJ taisi aloittaa reenaamisen vähän reilu 2 viikkoa sitten. Jaa, siellä on reenattu sitten jo pitkään. Joo, kyllä, mutta sehän ei Nylanderin tuntien ole edes pitkään. No joo, katsotaan tästä, kun päästään kierrokselle, niin seurataan nyt sitten, mihin kykenee JJ Nylander, tuo kuppisarjojen roadin erikoismies täällä Indianapolisen uusitulla roadcoursella. Sieltä lähestytään tuota ensimmäistä mutkaa, joka tosiaan on muuttumaton, eli suoraan päässä hyvin, hyvin tiukka, käytännössä 90 oikein. Siitä lähdetään tuommoisen tiukkenevaan pitempään vasuriin ja siitä sitten vielä pidempään ja myöskin tiukkenevaan, tai itse asiassa tuommoiseen voitaisiin puhua kaksiosaisesta oikeasta, niin kuin tuossa näkyy, että tuossa on pieni lyhkäinen suora ja selkeä toinen apeksi. Nyt ei käännytäkään enää oikealle, vaan mennään tästä kaasupohjassa käytännössä tuon nopea shikani yli tuohon pitkälle takasuoralle. Ja sieltä sitten körötellään hetki, tässä kerkee hiukan ottaa huikkaa pullosta ja muuta, kun odotellaan seuraavaa mutkaa, joka on suoran päässä. Näin ikään taas tommonen tiukka hidas vasuri. Ja siitä sitten aukee nämä S-mutkat. No, mä kutsun ainakin näitä S-mutkiksi, hyvin tommoset shikaa tai toi Suzukan S-tyyppiset mutkayhdistelmät, josta sitten palataan taas tänne ovaalilenkille. Mutta tosiaan, niin kuin Iku tuossa aikaisemmin kertokin, niin nyt vielä tullaan tältä kertaalleen ovaalilta pois, ennen kuin päästään maaliviivalle, vaan taas on lyhyt ovaalipätkä, selkeä, tiukka 90 oikein, tai taas tonne infieldille, hidas vasuri siihen, ja sitten aukeaa taas uudestaan tuo ovaalisuora, ja näin, meillä alkaa olemaan Nylanderin kierros taputeltu, ja kuten muistetaan, tää sarja on raakaa peli, sulla on yksi kierros niin kuin aikaa, ja yksi mahdollisuus ajaa se hyvä kierros. Ja mikä oli Nylanderin kierrosaika? Näyttää siltä, että se on 1.27.9 ja se on vissiin pikkasen heikompi kuin hänen paras harkkavetonsa, mutta todennäköisesti silti varmaan 10 pari nopeampi kuin muilla. Kyllä, se sanotaan, että ehkä siinä kun on vaan se yksi yritys, niin pientä varmistelua oli Nylanderilta tossa, eli tosiaan harkoissa nähtiin muutama kymppää nopeampaakin aikaa, mutta ei huono suoritus Nylanderilta, ja tuossa on kyllä tekemistä, että muut tuohon pystyy. Jos siinä katsotaan Leskellä lähimpänä tällä hetkellä vähän vajaan 30 päässä, Korpteniemi sitten 3,5, sitten on Haakner tällä hetkellä neljäntenä, onkin sitten jo 7,5 perässä, joten isot erot kyllä täällä Indianapolisissa saadaan aikaiseksi. Joo, tämä on tietenkin vähän sellaista tällaisella autolla roadin ajaminen, että siinä kyllä, vaikka on kuitenkin kohtuu tehokas auto, niin aika paljon vaikuttaa sellaiset pienet asiat, jotka kertautuu tässäkin kuitenkin muutama tosi pitkä suora. Niin se, että sieltä mutkasta pääsee ulos, niin se näkyy siellä suoran päässä sitten jo kohtuu suurena eroon. Kyllä, samaan aikaan seurataan sitten FEA Oval-tiimin, eli Finnish Endurance Academyn Oval-tiimin Mikael Järveläistä. Ja katsotaan, millaista aikaa sitten Mikael pystyy tauluun lyömään, kun hän taittaa tonne viimeiselle mutkaosiolle sitten ennen maaliviivaa ja siitä kieli keskellä suuta toi viimeinen mutka ja selkeän paluu tonne ovaaliosuudelle ja kohta saadaan sitten Mikaelille aikaa myöskin tauluun. Ja näin, sieltä tulee sitten Mikael Järveläinen viivan yli ja Järveläisen aika oli niinkin paljon kuin 129.3 tasan ja sillä mennään nyt sitten tässä kohtaa siellä 18.
Ei, kyllä sillä ylemmäs täytyy mennä. Kahdeksan, eikä 18. Ja siinä onkin sitten ollaan koko kansan Teemun kyydissä ja näytti, että veti aikamoiset lukkojarrut tuohon T1. Kyllä. Sen verran, mutta tässä samalla kun Teemun ajua seuraillaan, niin pikku info sinne katsojille. Tuossa seurannut kuljettajien keskustelua tästä ja monet on valittanut sitä, että ensimmäisellä kierroksella uusilla renkailla toi tosi liukas toi auto, eli rengasta ei meinaa saada lämpeämään ja pitämään, niin se näkyy olevan myöskin tässä aika-ajoja, kun seurataan, niin monella tuntuu olevan haastetta saada sitä rengasta pitämään kunnolla. Kyllä näin on. Mutta näin Toikka sieltä taittaa tuota SS-osuutta ja palaa siitä sitten ovaalilenkille ihan niin näillä näppäimillä. Sieltä päästään takaisin lyhyelle ovaalipyrähdykselle. Sitten katsotaan vielä, miten Teemu Toikka saa noin viimeiset kaksi mutkaa, tai käytännössä kolme mutkaa, tai jenkit tuntia, niin ne laskee noin varmaan kuutena mutkana, mutta me lasketaan ne kolmena mutkana. Niin katsotaan miten Toikka ne tuolta onnistuu taivuttamaan. Tuossa näkyy hyvin, toi keskimmäinen mutka noista, niin kuljettajat jättää siinä aika paljon, koska ilmeisesti auto ei sitten taitu tuohon ovalille tuloon, jos se antaa valua sinne kunnolla leveäksi. Joo, se ei ilmeisesti ihan toimi täysin siitä. Ja tuosta, tietenkin voisin tuosta, kun jenkit laskee, niin Toikka 9 itse asiassa, joo. Ja kun jenkit laskee mutkia, niin veikkaapa paljonko on NASCARin mielipide mutkien määrästä. 23. Ei nyt ehkä ihan sentään. Sanoisin, että todennäköisesti yksi tai kaksi enemmän kuin mitä olisit ehkä oikeasti laskemalla laskenut. 14. Eli tuo niin kutsuttu T3 on jo T4. No niinpä tietysti, koska America. Mutta seurataan sitten Aleksi Elomaan suorituksia ja otteita, miten Aleksilta taittuu tämä. Aleksi Elomaa nyt tunnetusti vanha vahva roudikuski, joten nyt olisi ehkä odotettavissa hyvää kierrosoita. Joo. Vähän ehkä sillai vaihtelevat fiilikset tuosta Aleksin vahvistetaan harkan perusteella. Ei ollut kyllä ihan huipussaan, mutta se ei välttämättä tieten kerro heti kaikkea, jos Aleksi harkassa ei olekaan välttämättä ihan maksimin kuolivetoa edes ajanut. Kyllä, se ei kerro vielä mitään. Mutta jos katsotaan tuota tuloslistaa, niin Marko Nurmela on lunastanut sieltä tuon lähtöpaikan, mikä oli treenien perusteella odotettavissa. Eli Marko Nurmela oli harjoitusten toiseksi nopein kuljettaja Nylanderin jälkeen ja on myöskin onnistunut aikaa, jossa ihan kohtuullisen hyvän vedon vetämään. 1,5 hitaampana kuin mitä Nylanderia on tällä hetkellä kiinnostettu tuossa kakkosen lähtöpaikassa. Mutta katsotaan mitä Elomaa saa sitten tässä loppukierroksella aikaiseksi. Kohtuullisen siistin näköistä toistaiseksi ainakin. Ei mitään mun mielestä isoja virheitä. Joo. Vähän näytti, että ehkä jäi puoli metriä Apexista tuossa pääsuorulta poistuttaessa, mutta se on sen verran hidas yhdistelmän mutka siinä se seuraava, että en tiedä oliko suuri vaikutus. Katsotaan, oliko suuri vaikutus vielä viimeiset mutkasta toista taitetaan ja pikkasen koittaa perä siinä luistella, kun taittaa tuosta ensimmäistä vähän komppas kantista ja pieni lukkojarrutus siihen keskimmäiseen mutkaan ja se kyllä varmaan söi vähän vauhtia pois tuosta ovaalille tulosta, mutta katsotaan mihin Elomaan rahkeet riittää tässä aikajossa. Joo, kovasti oli Elomaalla perä tuossa irti useammassakin paikassa ja tuttuun tapaan ei ole tyytyväinen kierrokseensa, joten seinille 8. Kyllä, tämä oli odotettavissa, koska meidän ohjaajat oppii se, että siinä kohtaa, kun Elomaa tulee viiva yli, niin voi pistää kamerat seuraavaan. Siellä ei tainu enää oikeastaan seuraavaa meillä olla, eli siellä on kaikki nyt no, sekin oli suorittanut ajan. Sekin oli myös tyypillistä Elomaalle, että ollaan käytännössä viimeinen kierroksen suorittaja. No, nämä on näitä Aleksin omia tempauksia. Sitten aina mitä päätetyy päästä vähän mainosaikaan tietysti taattu. Kyllä, ja mikä siinä passaa vedellä nythän, kun Aleksilla on jopa sarjoillemme relevantteja sponsoreita. Viime kaudella se oli vain meikän ikuva. Nyt siellä on jo komeat X-Racer-maalit. Kyllä, se on justiinsa näin.
Tästä nyt sitten, kun odotellaan tuota lähtöä, niin voitaisiin nopeasti ottaa grafiikat ruutuun. No, otetaan lähtöjärjestys. J.J. Nylander paalulta, Marko Nurmela siitä rinnalta, Jouko Leskelä, Topi Korteniemi, kakkosrivi, kolmosrivi, Antti Terho, Joni Haakner. Nelosrivi Rauno Kokko, Aleksi Elomaa, vitosrivi Hannu Etupaltta ja Mikael Järveläinen, kutosrivi Teemu Toikka, Kalle Parviainen. Ja sitten sieltä löytyy Olavi Reisänen, Aleksi Marttila, Jarmo Vasama, Josua Alikeskikylä, Mika Takala, Kristian Lindroth. Ja vielä löytyy sitten Erin Salmeen, Tommi Nukarinen, Jarkko Sihvola, Jesper Räisänen, Joni Honkanen, Samu Joutsi. Oliko siinä kaikki? Kyllä vaan. Huomasitko muuten paluumuuttajan? No, en tiedä voiko sanoa paluumuuttajaksi, jos nyt meidän telepatia kertoo samasta henkilöstä. Eli Henri Salmeen tulee kääntymään oikealle. Niin, kyllä. Salmeeni Henristä oli puhe, eli Henkka, kun on ollut pikkasen eläkkeellä näistä kun ovaalihommista, ja siellä on sitten tuo samasta tiimistä Korven Dani ollut sitten taas tullut tulokkaana siihen tilalle, ja nyt on sitten taas, että Korpi on pois tästä kisasta, niin ilmeisesti sieltä sitten Salmeeni Henkka on kaivettu naftaliinista esiin paikkaamaan tiimitaistelussa. Siitä tiimitaistelusta puhe olle voitaisiin ottaa tähän nyt, kun odotellaan tuota lämpökierrosta, niin mitä jos otettaisiin tähän väliin pikkasen tämänhetkistä sarjatilannegrafiikkaa? Ja anna palaa. Joo, meillä on siellä vielä on oikeastaan tiukka mestaruustaistelu käynnissä, eli Toikka 142 pistettä, Dani Korppi 131. Valitettavasti Korpi ei nyt ehkä tuossa pysy ihan noin hyvin poissaolonsa takia. Droppi meillä toki on. Sitten Joni Haakner 130 pistettä, Rauno Kokko 122 pistettä, Antti Terho 121 pistettä ja Aleksi Elomaa 119 pistettä edelleen vielä. Sanoisin, että mestaruus on täysin auki. Hannu Etupaltta 116 pistettä, vielä ehkä Hannullakin mahdollisuudet. Leskelä alkaa sitten jo jäämään vähän kauemmas 101 pistettä. Sitten loppuja onkin Tuomo Jussila, Jesper Räisänen, Olavi Räisänen ja Kristian Lindroth. Heilläkin keskinäinen taistelu on kovaa edelleen, mutta ei tuonne ihan kärkiin enää asiaa. Heidän kanssaan edelleen taisteluissa on myös sitten Jarmo Vasama, Mikael Järveläinen, Tommi Nukarinen. Ossian Puhakka ei toki ole täällä kisassa, että ei ehkä tuohon sijalle jää. Niko Loikkanen, Josua Alikeskikylä sitten melkein meidän top 20 täydentää sieltä. Ja kyllä. Sulla olisi varmaan vähän mielipiteitä tiimipisteistä. Kyllä, tiimipisteissä Havu johtaa tässä vaiheessa kautta jo melko ylivoimaisesti, eli siellä kuljettajat Rauno Kokko, Hannu Etupalta, Dani Korpi, ja tosiaan Korpi tässä kisassa ei ole mukana, vaan siellä on Henri Salmeni kaivettu naftaliinista esiin. 369 pistettä, kun kakkosena on sitten ehkä hieman yllättäen Maike Shira, Jesper Räisänen, Olavi Räisänen, Kristian Lindroth 239 pistettä. Sitten se on Rastis Patulas, Leskellä Takala Parviainen, sitten on Sipsi Kanakassi Racing, Haakner Nurmela Ruola, Deep Sim Racing, Antti Terho Tuomo Jussila, sitten Pike from Beach, eli Jussi Kata ja Heikki Mehtänen, Teemu Toikka, Poro Rosso, uljaasti siellä sitten, siellä 7, Tero Turtiainen, Joni Honkanen, Jarmo Vasama ja Black Horse Sim Racing vielä ne myöskin, eli Johannes Vähänen, Tommi Nukarinen ja Toni Lähteenmäki. Sitten muutamia muitakin tiimejä on vielä mukana. Elomaa edustaa X-Raceria yksinään, Fealla pari kuskia, Tim Blacksnowlla, Josua Alikeski, kyllähän Rojola, Performance Motorsportsilla nyt tietysti Johannes Rojola, ja sitten siellä muu Arkosin Jarkko Sihvola ja Northern Paikin Topi Korteniemi. Näin, pikkuhiljaa saatiin siinä aika kulutettua hyvin, että tässä tämä lämpökierroskin on edennyt kivasti, kun kohtapuoliin saadaan vihreät liput starttikäyntiin. Onko ennustuksia? Ennustuksia sen verran, mitä kommentoin myös tuonne chattiin, eli ei kukaan tule kuolemaan T1:ssä, mutta todennäköisesti nähdään pientä meihemiä, mutta en usko, että kenenkään kisa tulee päättymään kuitenkaan vielä ensimmäiselle kierrokselle. Joo, hyvä veikkaus. Toki toi T1 on tiukka jarrutus ja renkaat on kylmät, joten siinä saattaa semmoinen vaaran paikka olla, mutta tuo katsotaan, toivotaan, ettei siinä nyt ainakaan hirveästi kolisee. Mä vähän luulen, että porukka kuitenkin sen verran treenannut ja todennut, että kylmät renkaat auto on arvaamaton tässä alussa, niin otetaan ihan iisisti. Kohtahan se selviää, kun sieltä taitetaan nyt sitten lämmityskierroksen viimeistä mutkaa, ja J.J. Nylander tulee lähettää tämän letkan kohta vauhtiin.
Ja näin meillä on vihreät liput ja Nylander ampasee sieltä kärjestä liikenteeseen. Ja siinä pikkasen stumppaa toi kakkosrivi ja siellä alkaa porukka pikkasen menemään yhteen nippuun. Ja Joni Hagner ainakin perääntyy tossa tilanteessa selkeästi, ei halua koittaa tunkea. Mutta Elomaa tulee sitten kolme rinnan sinne ykkösmutkaan. Mikäs siinä? Ei siinä kolme rinnan ykkösmutkaa ihan hyvä ratkaisu, mutta kyllä siitä vaan selvitään ilman isompia kolisteluja. Hiuka siellä takana pöllyää hiekka ja kumi. Teemu Toikka on ilmeisesti ainakin spinnannut. Joo, Toikka siitä lähti, mutta aika hyvästi toi kärkiosa sitten niin sai kuitenkin selvitettyä omat välinsä. Kyllä, vaikka siellä mentiin ykkösmutkaa kolme rinnan tosiaan, siellä oli Hagner, Elomaa ja olisiko ollut sitten Terho, niin nuo kolme kuljettajaa ymmärsi toisiaan ja selvisivät kolme rinnan siitä mutkasta. Ja näin ollen ollaan saatu sitten tämä pitkä kilpailu käyntiin. Ja Nylander vetää letkää ja hyvin nopeasti siinä sitten asetuttiin tuohon jonon muodostelmaan. Marko Nurmela toisena, Jouko Leskellä kolmantena, Topi Korteniemen neljäntenä. Eli kärkin nelikon osalta ei tuossa alussa tapahtunut mitään muutoksia. Sitten sieltä tulee Terho, Wagner, Elomaa, Järveläinen, Parviainen, Kokko, kärkikymmenikon täydentäjinä tällä hetkellä. Kohtuun rauhallinen startti, mutta se oli kyllä myöskin vähän odotettavissa, että tuo, niin kuin veikattiinkin, että siellä porukkaa kuitenkin koittaa olla hereillä tässä ensimmäisellä kierroksilla. Että tuo, ei siellä ole mun mielestä oikeastaan hirveästi ketään jäänyt mihinkään kovin kauas. Että ei oikeastaan, että Toikkakin pääsi jo pari sijaa tuosta nappaamaan takaisin. On 20, että 9 sijaa on tippuneena siitä alkutilanteesta, mutta kävi tuossa vissiin 2-3 puolella siinä alussa, että on saanut sieltä otettua jo takaisin. Kyllä, on saanut sieltä otettua jo takaisin ja ei tosiaan menettänyt ihan mahdottomasti aikaa. Eli hyvin siisti startti tälle pitkälle kilpailulle. Ja nyt sitten ruvetaan katselemaan, että mikä on taktiikka. No taktiikka Nylanderilla on tällä hetkellä se, että ajetaan karkuun. Siinä ei paljon ihmetellä, kun siellä painetaan tällä hetkellä menemään. Kohta sekunniero sitten Nurmelaan, mutta tämä keskipakka on melkoisen tiivis tällä hetkellä. Siinä ollaan nyt sitten Henri Salmeenin kyydissä ja edessä hänellään on niinkin paljon kuin ketä siinä on. Se on Olavi Räisänen. Olavi Räisänenhän se siinä edessä kyllä vaan, se toi auto pitää nyt tunnistaa. Ja siinä näillä sitten on näillä Räisäsillä joku halu tehdä tällaisia, miten se sanoisi, tunteita herättäviä maalivalintoja. Kyllä, tuo on ihan sanotaan poliittisesti korrektisti ilmaistu, kyllä tuo. Mutta ei siinä Salmeenikaan mitään lähde höntyilemaan, vaan tyytyy toistaiseksi seurailemaan edessä menevien toimintaa. Joo, Salmeeni on ottanut jo 6 sijaa ylös tuosta startistansa, joten varmaan vähän katsoa, että mikä tämä nyt on sitten tämä lopullinen vauhti siinä. Joo, ja tuosta voidaan ehkä päätellä, että Salmeenin toi aikaa jo kierroskaan ei ole ollut ihan välttämättä onnistunein. Et siellä joo, sitten huono aikaa jo paikataan sillä kisakokemuksella heti alkuun. Joo, hän itse asiassa kävi kommentoimassa myös tuonne meidän chatin puolelle, että oli vähän käynyt radan ulkopuolta maistelemassa, joten ei ollut ihan linjat kohdillaan. No joo, radan ulkopuolelta ei yleensä nopeita aikoja saada kyllä sitten aikaiseksi. Samalla saadaan sitten kuviin letkan peräpää. Nimittäin Jarkko Sihvola tällä hetkellä siellä sijalla 24. Samaan aikaan voidaan kertoa kuvien ulkopuolelta, että Henri Salmeeni tuli nyt sitten Olavi Räisästä ohi tuolla takasuoralla. Siellä Räisänen pikkasen mokasi sen sikaaniin ja näin ollen Salmeeni sai sieltä helpot sijoitukset itselleen ja nostaa itsensä nyt sitten tässä kohtaa siellä 12. Ja sitten tässä nyt kuvakulmat vähän vaihtelee. Tällä kertaa hypätään sitten Aleksi Elomaa. Joo, Aleksilla on tässä mukava jahtaustilanne. Siinä on eessä Hagner ja Hagnerin eessä on Terho ja kaikilla on kohtuu paljon tilaa ajaa. Kaikilla on kivaa, ei kun millaisen. Aleksi on kyllä yhden sijaan liian ylhäällä, että sillä olisi kivaa, koska siinä on takana Järveläinen nakkiautolla, niin ajelisin mieluummin siellä. Niin, no se on ihan totta. Se samaan aikaan sitten Nylander tässä nyt paukuttelee ja kierros toisensa perään tuota kilpailun nopeinta kierrosaikaa. Ja jos ei nyt ihmeitä tapahdu ikuun, niin mä luulen, että toi on semmoinen vähän, mitä me tullaan näkemään jatkuvasti kisan läpi. Ja samaan aikaan sitten Jesper Räisäselle on valitettavasti tapahtunut jotain ja katsotaan, saadaanko siitä jotain uusinnan tynkää mahdollisesti tuolta ohjaajalta, että mitä siellä sitten
Mitäs siellä Nixille on sitten käynyt? Ja siellähän vastataan huutoon välittömästi. Ja se on 680, kun on siellä ympäri. Ja ketä se on 680? Se on niinkin paljon kuin Josua Ali Keskikylä, joka oli siellä sitten ympäri. Ja aiheuttamassa pientä hämminkiä ja harmaita hiuksia muille kuljettajille. Joo, siinä oli kyllä nyt tosi erikoinen tilanne ollut tuo, mistä tuo oli lähtenyt. Siinä oli molemmat Black Snow Racingin autot ajanut pitkäksi sitä mutkaa, ja Josua oli siihen itse spinnannut, jonka takia sitten siinä oli vähän tuommoista sekamelskaa. Pikku sekamelskaa, mutta siitä selvittiin kuitenkin ilman isompia vaurioita. Että Black Snow Racingin auto pikkasen taisi ottaa kipeätä, mutta esimerkiksi Nixi tosta selvisi kuitenkin sitten pienellä ekokolhulla vaan ja ainoastaan ja sijoitusten menetyksellä. Ei muuta kuin siitä sitten uuteen nousuun. Samaan aikaan siellä nyt sitten, siellä on kaksi havukuskia, nimittäin Henri Salmea ja Hannu Etupalta puskurit kiinni toisissaan. Ja kovasti näyttäisi siltä, että Salmeeni olisi tulossa sieltä ohi. Joo, siinä nyt kyllä varmaan todennäköisesti Hannu on aika säästeliäs, joten... No, näyttää sitten, että Henkka mitä? Tulee tuohon T1. En voi uskoa, Iku, että Hannu säästelisi. Mitä sä puhut oikein? No, sieltähän se sijoituksen vaihto sitten tapahtuukin, ja siinä sitten tiimikaverille annetaan tilaa, ja Hannu toteaa, että ei mitään Henkka meissä edellä, niin mä koetan sitten tässä pikkuhiljaa tulla sun perässä, ja katsotaan, miten käy. Siinä on vaan Hannulla vähän semmoinen vaara paikka, että siinä on melko pitkä letka muitakin autoja tuossa heti etupuolta perässä, niin siellä on Olavi Räisänen, Kalle Parviainen, onko Mika Takala, jos en nähnyt ihan väärin. Ja useampi muukin kuljettaja, joten jos tuossa Hannu nyt hirveästi hitsailee, niin sieltä rupeaa tulee sijoituksia takia oikein huolella. Ja nyt katsotaan, mitä Toikka tekee sitten. Tulee sieltä Lindruutin rinnalle tuohon Essesi alkuun ja ei pysty sieltä sitten kuitenkaan pujahtamaan, pitää pysymään rinnalla, vaan jättäytyy siihen Lindruutin taakse. Joo, siinä vähän itse asiassa oli happeningia, jonka takia Henkka on jälleen taas siinä jonon edessä. Eli siellä oli pientä jarrulukitusta tapahtunut Henkalla ja siinä varmaan Tesnaukin katsoi, että ei ehkä ihan vielä mennyt. Mutta nyt on kova yritys päällä. Kyllä, no, yrittää taas sinne Lindruutin rinnalle ja tulla ohi, mutta ei pysty, vaan Lindruutti pystyy edelleen tuosta sijoituksestaan pitämään kiinni ja näin ollen. Tesnaukki on sitten edelleen sijalla, on 16 tällä hetkellä, kyllä vaan. Joo. Ja näin tiukkaa keskipakan vääntöä nähdään nyt sitten tässä kuvissa. Tämä on tietysti meille selostajille ja katsojille tuolla kotisohvilla niin erinomaisen hyvää viihdettä. On. Ja nyt sitten nähdään, kun tullaan myöhäisellä jarrulla tonne rinnalle. Ja kyllä siitä just selvitään sitten ilman, että kolisee. Joo, sen sijaan jossain päin edessä ei ole vissiin selvitty. Siellä on meillä hidas autoradalla. Se on... Antti Terho, jolle on käynyt siellä sitten jotain. Jos meillä oli katsojia, jotka katsoivat tuota IndyCaria, niin tämä on hyvin tutun näköinen ilmiö. Ja sieltä, osuuko pikkasen nurtsiin tuossa? Näytti siltä, että olisiko ihan Ina ottanut nurtsiin kiinni takarengas ja siitä sitten perä irti ja ei mitään muuta kuin tossa sitten lähdetään uuteen nousuun ton jälkeen. Juu, siinä pääs lipsahtamaan kanttari ulkopuolelle. Kyllä, ja tossa on nyt se vaarapaikka, että siinä on Rauno Kokko hänellä heti kiillostamassa, ja tommosen pitkä sladin jälkeen, niin nuo takarenkaat on varmaan melkoisen lämpimät, ja auto saattaa olla pikkasen semmonen liukas ajettava, joten siinä on Kokolla nyt ihan kohtuullisen hyvä paikka koittaa hyödyntää toi tilanne, ennen kuin Terho saa noi renkaat jäähtymään, ja vauhdin takaisin päälle, mutta vähän näyttää siltä, että ei ihan riitä arralla vauhti nyt tulla tuolta Terhosta ohi. Joo, ei. On aikaisemmin näyttänyt kyllä siltä, että Raunolla ei ihan ollut vauhtia tuonne asti. Samaan aikaan muuten tuo hiukan edempänä tapahtuu myöskin semmoista, että Elomoilla Haakman on... No ei siellä nyt ihan ole tällä hetkellä. Siinä oltiin äsken vähän lähekkäimmissä tunnelmissa jo, mutta täällä on hyvän näköinen vääntö tulossa kyllä näitte hyvin hyvin kokeneen kehäketun sitten välille, mutta nyt Joni Hagnerilla on uusi PC. Jaa, siinä on uhka ja mahdollisuus, jos siellä on laitettu kaikki karkit päälle, niin sitähän voi yhtäkkiä ruveta kattelemaan maisemia. Mä tiedän, ei ole pistetty. jutteli tossa, että tää on ihan kiva, kun nyt on semmonen kiinteä 300 FPS.
tiedän tasan tarkkaan, että Joni Haaklerille ei ole siellä mitään muuta kuin pelkkää ravirataa. Kyllä. Eli ei ole kyllä mitään ylimääräisiä herkkuja pistetty graafisista asetuksista siellä käyttöön, vaan mennään niin sanotusti performance edellä, suorituskyky edellä tässä tapauksessa Haaklerin tapauksessa. Mutta katsotaan mitä tästä taistelusta tulee, nimittäin kyllä siinä vähän elomaa alkaa näyttää siltä, että mä haluaisin tästä ohittaa. Joo, kyllä siinä on vähän jahtausmeininkiä. Toki se on ehkä helpommin sanottu kuin tehty. Joo, näin se kyllä on. Samalla aika pieni katsaus tuonne kärkeen. Siellä ei mitään isoja muutoksia ole tapahtunut. J.J. Nylander johtaa noin sekunnin erolla ennen Marko Nurmelaa. Ja sitten siinä hyvin roikkuu mukana tällä hetkellä vielä kuitenkin Jouko Leskelä ja Topi Korteniemi. Eli toi kärkinelikko voidaan sanoa, että on vielä yhdessä nipussa. Niin kuin nähdään, että saadaan samaan kamerakuvaankin ne hetkellisesti. Joten siellä ei mitään isoja eroja vielä ole päässyt venähtämään. Sitten siinä tulee Haakner Elomaa kaksikko jonkun verran tuon kärkinelikon perässä. Ja sit sieltä tulee Järveläinen, Terho, Kokko, seuraavat kolme ennen tuota keskipakkaa sitten. Joo, samalla kun kuvissa nähtiin, että Teemu Toikka ottaa taas T1 semmosen villin lähettämisen ja hyvin sai piettyä sillä oman linjansa ja kuittasi olla viräisä sen nätistä. Kyllä, seuraavana siinä on sit Toikalla edessä Kalle Parviainen. Kyllä siinä toikalla työtä riittää vielä, ja sen jälkeen, kun jos Parvia se onnistuu kuittaamaan, niin sitten siinä on Salmeen ja Etupautta seuraavat, joten kyllä tässä töitä saa tehdä. Täysi työpäivä, kyllä. No kyllä tämä on pakko sanoa, että tämä 62 kierrosta Indianapolista road course on kyllä täysi työpäivä. Kyllä se on niin tuonne kuljettajille, kun kyllä mä vähän sanoin, Iku, että kyllä tämä pitkä kisa meille selostajillekin tulee olemaan. Juu. Tulee olemaan. No tässä nyt sitten, kun seuraillaan Elomaa ja Haaklerin välistä taistelua, mä koitan vähän sivusilmällä vilkuilla tuosta studioikkunoista, että mitäs Toikka ja Parviainen touhuilee siellä samanaikaisesti sitten, niin saadaan siitä ehkä pientä tilannepäivitystä myöskin. Niin mä vähän tuossa oon koittanut haistella, että ilmeisesti tämän päivän taktiikka on aika pitkälti se, että haetaan vaan varikolta bensaa tankkiin ja jatketaan yksillä samoilla kuin meillä. Joo. Minäpä en ollut kuunnellut ollenkaan, mitä porukkaa oli mieltä näistä asioista, mutta kuulostaa siltä, että se on tässä kisamitassa ehkä mahdollista, jos noita takarenkaita ei tuhoa. Joo, näin mä ainakin kuljettajien puheesta olin ymmärtäväni, että renkaita ei missään nimessä oikeastaan kannata vaihtaa, vaan renkaat muuttuu käytännössä vaan nopeammiksi ja nopeammiksi, mitä pidemmälle niille ajaa. Et jos vaan suinkin selviää ilman renkaanvaihtoa tämän kilpailun, niin ei kuulemma kannata käydä vaihtamassa. Ja samaan aikaan sitten nähdään tätä Toika ja Parviaisen välistä taistelua. Ja tosiaan on tietysti se aina riski, että kun joudut oikein kunnolla vääntämään, niin tossa siitä rengasta ei välttämättä hirveästi pysty säästämään. Mutta ei toistaiseksi ei ole Toikka löytänyt semmoista oviaukkoa, mistä saisi ton oman jollansa pujoteltu Kalle Parviaisen ohitte tällä radalla. Aika hyvin Kalle siinä pitää tätä optimiajolinjaa ja pitää oven kiinni, ja näin ollen ei ole Toikka vielä pystynyt mitään liikkeitä tekemään, mutta katsotaan nyt, kun lähdetään taas uudelle kierrokselle, että yritetäänkö sinne sitten pikkasta lähetystä taas tuonne T1, mutta nyt sanoisin, että on matkaa kyllä Parviaiseen sen verran, että jos tuolta lähettää, niin tulee kyllä kolahtamaan. Ja kovaa. Kyllä siinä jarrussa hyvin lähelle tullaan, että selkeästi niin Parviaisella on pehmeämpi jarru, että Toikka tulee tuohon aggressiivisemmalla jarrulla ja saa tuota etäisyyttä hyvinkin pois, mutta oli kyllä niin kaukana tuossa suoran aikana perässä, että ei ollut mahdollisuutta koittaa sinne sitten sisäpuolelle tunkeen. Ja näin tuo jatkuu, tuo vääntö edelleen, kun tullaan tuolta kolmosmutkasta ohitteen kohti tätä pitkää takasuoraa. Ja nyt on Toikka siinä hyvin imuissa lähellä, ja katsotaan, pystyykö tuonne takasuoran päähän nyt sitten pistämään jarruihin pikku kamppailu. Ja lähtee ainakin yrittämään. Joo, tää on kyllä tiukka paikka, kun se on niin tiukka tuo mutka, mutta hyvin sai siellä kuitenkin pidettyä. Ja en tiedä, ottiko Kalle sitten vähän ehkä varman päälle sinne pitkälle. No, tai menikö itse asiassa jopa ehkä oma jarruvirhe siihen sitten? Kyllä mä sanoin, että tossa tilanteessa Parviainenkin jarrutti niin myöhään kuin ikinä vaan pysty, ja näytti siltä, että jarru valuu ehkä pikkasen leveäksi. Ja sit
tultiin ulos rintarinna tai osittain rinnakkain vielä, mutta Parviainen selkeästi edestä seuraavaa SS-mutkaani nosti, koska ei halunnut mennä niitä mutkia läpi enää kaksi rinnan, vaan totesi, että taistelu on menetetty tässä kohtaa ja pikku nosto, että toikka pääsi siitä sitten edelle livahtamaan. Koska tossa on sit aina se riski, että jos oikein pitkään väännetään tollain rinnakkain menemään, niin sieltä rupeaa takaa porukkaa olemaan niin lähellä, että saattaa tulla ikäviä yllätyksiä. Näinpä. Ja tuolla esiteltiin kysymyksiä tuosta, miten kierrosajat on kehittynyt kisa-aikana, niin voidaan siihen sen verran todeta, että Nylanderilla ei juurikaan ole muuttunut kierrosajat. Eli ensimmäinen nopea kierros oli 2.83, sitten heitettiin yksi nopea 2.7.9, ja sen jälkeen sitten on ollut semmoista 2.8, 2.3, 3.4, 5, 3.3. edelleen. Ei juurikaan ole vielä hidastunut tuo kierrosaika siis. Kyllä, samaan aikaan siellä on sitten pientä taistelua käynnissä, mikä oli Järveläisen ja Antti Terho välillä. Sieltä on Terho luikohtanut ohitte ja ojannut pikkusen karkuunkin. Ja saadaan toi uusintana nyt sitten, että mites tuo ohitus. No, siinähän se selviää. Tuolla on tietysti helppo ohittaa, kun kaveri ajaa pois radalta. Joo, siinä Järveläinen totesi, että oho. Ja jarrut meni pitkäksi. Oo, mutta kohtuullisen iso ajovirhe Järveläiseltä, ei tullut silti kuin yksi sijoitus takkiin. Terho sieltä pääsi luikahtaa ohitte, mutta esimerkiksi Raudo Kokko ei tohon tuota kerennyt niin hyödytä. Ja siinä sitten muuten Terho osuu seinään, kun tullaan tuonne ovaaliosuudelle. Ja toi ei tietysti ole hyvä, että autoon otetaan vähän vaurioon. Joo, Terholla oli kova yritys. Siinä tuli mutkasta uloskin jo siinä vasemmassa taittuvassa, niin aika lailla poikittain. Ja on nyt kyllä ehkä hieman yliyritystä siinä. Mä tiedän muuten, mistä tää johtuu. Nyt on Terholla hyökkäys päällä, nimittäin sinne Terho on saanut semmoisen pienen jatkokaapelin, mikä mahdollistaa Big Balls-asetun. No niin, okei. Ja siellä otetaan selkeästi sitten Big Ballsista kaikki irti ja koitetaan syöttää menemään, mikä kerkee. Mutta toki siinä on se, että mitä enemmän syöttää ja yritystä löytyy tuosta ajamisesta, niin sitten myöskin virheherkkyys sitä myötä nousee. Ja siinä nyt Terholta on nähty tämän kisan aikana pari virhettä. Ei mitään mahdottoman isoja, toistaiseksi vielä yksi, mikä maksoi muutaman sijoituksen. Ja nyt tuossa pikku seinä osuma ja auto on mahdollisesti ihan pientä vauriota sen myötä, mutta näyttäisi toi meno ihan hyvältä silti kuin tällä hetkellä. Joo, ei näytä hirveästi vaikuttavan kyllä kokonaisuuteen. Ja tässä nyt ollaan vähän tämmöisessä staattisessa tunnelmissa oikeastaan, että Nylanderi, se on nyt kasvanut se ero kärjensä pikkasen yli sekuntia, Nurmela toisena ja nyt Leskelä on myöskin alkanut ehkä hiukan jäämään tästä, eli Leskelä ja Korteniemi ja sitten taas tuot sijat 4 ja 3. Niin pikkasen ehkä alkanut jäämään tälle kärkikaksikolle. Sitten sieltä tulee Haakner Elomaa kaksikko ja sitten tulee tämä Terhon vetämä poppo, mikä nyt näkyy kuvissa. Joo, jostain syystä Leskelällä oli siinä yli 29 kiekkoja, 2 kappaletta, en tiedä, onko lähtenyt pakka vähän leviämään vai mikä homma, mutta on sitten Korteniemi saanut kovasti kiinni siinä. Joo, ja kun katsoo noita tässä nyt kierrosajoista, kun oli puhe, niin kattelin tuossa kanssa noita Nylanderin kierrosaikoja, niin siinä on kyllä kirurgin tarkkaa työtä, nimittäin herra paukuttaa lähestulkoon kympille ja samoja kierrosaikoja tässä tällä hetkellä menemään. Ja esimerkiksi takana tuleva Nurmela, niin on jonkun verran enemmän sitten varianssia noissa kierrosajoissa, nimittäin siellä heiluu matalasta minuutti 28 korkeeseen, kun minuutti 28 tällä hetkellä noin kierrosajoissa. Joo. On muuten kovin tiukka edelleen tuo Haakner-Elomaa kaksikko, kun katsoo tuossa eroa, että edelleen 20-30 eroa näyttää tikkeriä. Toikka on muuten tehnyt virheen. Sieltä on tullut Parviainen ohitte jossain välissä taas uudestaan. En tiedä, saako tuosta uusintaa, että mitä siellä Toikalle on tapahtunut, mutta siellä on jotain pikku virhettä Toikka tehnyt ja näin ollen Kalle Parviainen on päässyt kuittaamaan ja ottaa tuon sijoituksen sitten takaisin ja päässyt jopa ajamaan jonkun verran karkuun.
karkuun Toikalta tässä kohtaa. Joo. Ja nyt on muuten se Haagner-Elomaa-tilanne, niin se on ehkä tämän hetken tilanteista se mielenkiintoisin. Joo, näin on. Ensin jo, niin Haagner siinä pikkasen vaan hävisi hetkeksi näkyvistä, ei mitään hätää, kilpailu jatkuu. Ja näin hypätään sitten Aleksi Elomaa tuohon kattokameran kyytiin katselemaan, että mitä toi ohittaminen tai sen yrittäminen tällä radalla näyttää. Hyvin, hyvin lähellä pääsee. Siinä kyllä Haagnerin takapuskuria ja seurailee hyvin, mutta ei ole vielä löytänyt sitä toi paikkaa, missä sen ohituksen pystyisi suorittamaan. Joo, ei ole nyt helppoa. Ei, ja siellä tuleekin chattiin kommenttia, että nyt on paha pari. Onko tämä iku paha pari? No kyllä tämä on paha pari. Mutta haluatko sä, että mä kerron hyviä uutisia? No. Antti Terho on tulossa takaa ja ottamassa tämän kaksikon kiinni. Se on kyllä kovin hieno asia. Mut sit siihen, jos Terho liittyy tähän leikkiin mukaan, niin meillä on kolme ehkä gridin aggressiivisinta kuskia samassa nipussa. mä en sit taas tiedä siitä, että onko se niin hirveen hyvä juttu, mutta sillä saadaan ainakin viihdettä iku aikaiseksi katsojille. Sitä ei voi kukaan kieltää. Samaan aikaan Teemu Toikka tarjoilee meille viihdettä. Joo, ei lähtenyt ihan vielä syöttämään nyt, mutta on kuitenkin ottanut hyvin tuon haltuun tuon tilanteen. Sen verran tuossa kävin kyselemässä Toikan varikkomiehiltä, että siellä oli vedetty nelipyöräluisua tuonne siihen toiseksi viimeiseen oikealle kääntyvään 90. Okei, no katoinkin, että siellä Toikalla on yksi tuommoinen minuutti 32 sekuntia kierrosaika, niin se selittää sitten tätä sijoituksen muuttumista. Ja siinä on nyt sitten taas sama työ Toikalla tehtävänä uusiksi, nimittäin edessä on tuo Kallen Mätitahna-auto, joka tarvitsisi taas jälleen kerran ohittaa. Joo, paitsi ei ole Kallen Mätitahna-auto tällä kertaa, vaan Kallellahan on nykyään pensselisedät. Maalausliike pensselisedät. Se on mulle ikuisesti Kallen Mätitahna. Perästä löytyy myös hellyttävästi eläintarvikeliike Taavin tassut. Kyllä, siellä on yhteistyökumppaneita löydetty sitten. Kalle vaan Kalle löytänyt itselleen yhteistyökumppaneita ja siitähän sitä kuvaa saadaan. Ja on kyllä aika hellyyttävä. Ei voi mitään muuta sanoa. Nyt Toikka kyllä aivan isku etäisyydellä. Ei, Toikka halusi antaa meille vaan parempaa kuvakulmaa tuosta sponsorilukosta. Kyllä. Sinne lähdetään testaamaan jarruja ja näyttää siltä, että no, vähän ehkä nyt meni helpolla. Joo, ei Parviainen ja siinä nyt näyttänyt ihan hirveästi tappelevan vastaan, vaan totesi, että menkööt. Ja taitaa tietää, että tällä hetkellä Toikalla tuntuisi toi vauhti olevan pikkasen parempi, nimittäin Toikka on nyt sitten kaksi kertaa ajanut Parviaisen jo kiinni ja mennyt nyt sitten ohitte, joten turha siinä on hirveästi pyristellä. Parempi se koittaa seurata mieluummin, mutta se ketä pyristelee, niin on Joni Haagner. Ja Joni Haagnerilta ei tullut näkemään missään nimessä semmoista, että joo, päästipä helpolla ohi. Joo, ei varmasti. Se ei vaan kuulu tämän porilaisen luonteeseen, sen voin sanoa. Ja tässäkin jarruissa, kun tulee Elomaa hyvin, hyvin lähelle tuossa jarrutuksen aikana. Mutta sitten näyttäisi vähän siltä, että Haagner ehkä pystyy poistumaan noista mutkista pikkasen paremmin. Vai valehteleeko mun silmäni? Ehkä ihan hitusen verran. Ja mä nyt sit itse asiassa rupesin tässä pohtimaan sitä, että kun sä puhuit siitä, että ennakkoon oli vähän puhetta, että ei siellä välttämättä renkaita vaiheta, niin näillä NASCAR-autoillahan pitstopin kesto on se maksimissaan noin 12 sekkaa, kohan sen on, vai jotain sellaista, kun vaihdetaan renkaat ja samalla tankataan. Mutta nyt jos renkaiden vaihtoja ei ole, niin joka ikinen litra ja desi, jonka Aleksi säästää tässä takana, niin on hänen pittistopistaan pois. Hän on selkeästi nostaa mutkiin mennessä. Ei hän ole tarkoituskaan olla ihan maksimiperässä. Joo, se voi olla, että tässä Elomaa tyytyy seurailemaan nyt Haagneria ja
pyrkii hyödyntämään tuon imuavun ja maksimipensat säästö, pensan säästöt sitten sitä kautta ottamaan. Ja siinä muuten nähtiin kuvissa, että sieltä toi Antti Terhon Deep Sim Racingin auto lähestyy kierros kierroksella. Ero tällä hetkellä 2 sekunnin luokkaa. Joo, se on ollut sellaista suurin piirtein 4-60 per kierros. Kyllä, muuten tällä hetkellä nyt ei mitään isompia taisteluja ole käynnissä radalla, että pakka on levittäytynyt aika hyvin ympäri rataa tällä hetkellä. Eli sit saadaan kuvia Jouko Leskellä tällä hetkellä siellä 3 kilpailussa, ja toi kärki nelikon tilanne on oikeastaan koko ensimmäisen 18 kierroksen aikana hirveästi muuttunut, eli Nylander johtaa noin sekunnin erolla ennen Marko Nurmelaa. Toki sitten Leskelä ja Korteniemi on pikkasen jäänyt sen alun jälkeen tästä kaksikosta, eli siinä sitten Leskelä-Korteniemi kaksikko on pari sekuntia tätä kärkikaksikkoa perässä tällä hetkellä, mutta ei mitään isoja eroja vielä iku tuolla kärjessä. Sanotaan, että Nylander ei ole ajanut ehkä ihan siihen malliin karkuun, mitä me alkuunsa uumoiltiin, mutta toisaalta, kun, jos katsotaan hetken aikaa tätä Nylanderin ajoa, niin sanoisin, että se näyttää siltä, että eihän tuo mies edes yritä. Niin, mä en tiedä, että Nylanderilla on varmasti kyllä myös jollain lailla ainakin aikaisempien kokemusten perusteella niin sellainen tapa kyllä olla niin kuin kontrolloiva kuljettaja. Eli eihän ehkä ota itsestään kaikkea irti, kun tietää, että nyt voi tällä prosentilla pistää Nurmelaa kuitenkin niin kuin vastaan. Kyllä, jos me katsotaan, niin Nylanderin viimeiset, no, sanotaan nyt 15 kierrosta, niin ei siellä ihan, no 14 kierrosta, niin ei siellä ihan hirveä, siellä on semmosia maksimissaan 20 kierrosaikavaihtelua ollut suurin piirtein Nylanderin kilpailun aikana. Joo. Eli kyllä toi tasaisuus viestii siitä, että siellä ajetaan johonkin tiettyyn kierrosaikatarkettiin tällä hetkellä vaan, ja ei yhtään yli tai ei yhtään ollut. Mutta otetaan nyt tää kiista kapula kaksi, no itse asiassa otetaan Korteniemi ja Leskelä välillä vaihteeksi, mitä tässä olisi ehkä pieniä aineksia iku actioniin kohta. Joo, siinä on kyllä varmaan aineksia. Tässäkin on toki se tilanne sitten, että kuinka paljon nopeammaksi Korteniemi mieltää itsensä, että kuinka paljon siinä kannattaa ruveta taistelemaan vai ottaako myös sitten sellaisen pienen säästömoodin pitäisi. Hieman tässä kuunnella, että joo, miten siellä se, menee. Se jää nähtäväksi. Eli toki tuossa on se, että jos Korteniemi pystyy tosi lähellä seurailemaan Leskelää ja vähän ahdistamaan, niin Leskelä saattaa siinä jonkun pienen virheen tehdä, mikä sitten ehkä avaa se ohituspaikka. Mutta katsotaan, miten toi homma etenee. Tämä homma nyt ei hirveästi tunnu etenevän nimittäin Elomaa. Tuossa seurailee Hagnerin takapuskurissa kiinni edelleen, ja ei tunnu olevan mikään kiire tuosta ohitte mennä, mutta nyt Terho alkaa olla aika lähellä jo. Joo, siinä äsken itse asiassa näkyy, että Hagnerin meni tuohon viimeiseen 90 oikeaan, niin meni pienillä savujarruilla. Joo, kyllä mä luulen, että Joni tuossa koittaa ajaa karkuun Aleksilta, mutta ei vaan ehkä vauhti piisaa sitten tällä hetkellä. Mutta tästä saadaan kohta hyvin mielenkiintoinen tilanne kyllä, koska kuten sanoin, Deep Sim Racingin Antti Terho liittyy tähän leikkiin sitten ihan kohta. Ja sitten siinä on vähän semmoinen, että sitten Aleksin täytyisi tehdä jotain tai muuten, mä väitän, että Terho tulee sieltä kyllä ohi. Joo, se on kyllä sellainen homma, että ei voi oikeastaan jättää nyt sitten taustaansa vartioimatta. Ei, katsotaan nyt sitten, tekeekö tässä suoralla jotain liikkeitä. Ei näytä tekevän, vaan nostaa tuossa ja jälleen kerran hyvissä ajoin kaasu ylös ja varmistaa se, ettei menetä turhaa aikaa taistelulla tässä kohtaa. Hagner tuossa edelleen sitten pyrkii räpikäymään, mutta nyt tekee Hagner virheen ja nyt syöttää sitten Elomaa tonne sisälle. Ja nyt Elomaa tajus sen, että ei hitto, että Antti Terho tulee sieltä kohta takaa ohitte. Nyt on sitten pakko lopettaa tämä leikki menee ja mennä Haagista ohi. Mutta kuten sanoin, niin Hagner ei tätä luovuta ihan kovin helpolla, vaan taistelee siinä ihan viimeiseen asti ja vielä koittaa syöttää sinne sisäpuolelle. Hyvinkin myöhäisen liikkeelle siinä
Häkner osuu pikkasen Elomaa takakulmaa, mutta oli sen verran lievä osuma onneksi, että tosta ei Elomaa lähtenyt spinnaamaan. Joo, siinä oli kyllä hyvä koppaa Elomaalta, että siinä lähti vähän perä jo menemään, mutta ei ollut sitten tarpeeksi. Mitä mä sanoin tästä, että gridin kolme aggressiivisinta kuljettajaa, kun saadaan samaan taisteluun, niin rupeaa tapahtumaan. Viihdearvo kisalla nousee. Kyllä näin on. Nyt sitten vaan toivotaan, että se jatkuu sillä, että Elomaa ei toista pääse selkeästi ajamaan karkuun, vaan Häkner taisi vielä pistettyä sitten takaisin, niin saataisiin maksimaalinen viihdearvo. Kyllä, mutta tällä hetkellä nyt vähän näyttää siltä, että Elomaalla on vauhtia enempi ja Häkner ei pysty tuossa perässä roikkumaan, vaan ero kasvaa joka mutkassa pikkasen. Ja nyt sitten alkaa olemaan se tilanne, että sitten Häknerin vuoro seuraavaksi kohta puolustautua Antti Terholta. Joo, ja tässä nyt kyllä sitten tuon perusteella, kun nopeasti Terho otti heidät kiinni, niin todennäköisesti ei tarvi ihan hirveän pitkää aikaa odottaa. Ei tarvi, mutta siitä saadaan varmasti myöskin viihdyttävää katsottavaa sitten kyllä sinne kotikatsomoihin ja selostamaan. Niin kuin tässä kuvissa nähdään, niin kyllä Elomaalla vauhtia vaan enemmän. Sieltä syöttää muuten Terho sitten välittömästi tuonne viimeiseen osioon rinnalle, mutta Häkner ei luovuta, vaan roikkuu siinä rinnalla, on sisälinjalla. Saako sieltä paremman ulostulon mutkasta? En tiedä paremmasta, mutta edelleen ollaan rinnakkain, kun tullaan tähän ovaaliosuudelle ja kohti tuota ensimmäistä mutkaa, mutta taitaa olla niin, että sisälinjalla Terho pystyy puristamaan itsensä siihen eteen ja näin myös käy. Ja Terho ottaa tuon sijoituksen 6 nyt sitten itselleen hyvinkin nopealla aikataululla. Mutta lähteekö sitten Häkner yrittää vielä kuittausta takaisin? Ja kyllähän sieltä ujutetaan ulkopuolelta vielä rinnalle, mutta siinä pieni kylkikontakti kuskien välillä ja Häkner valuu sitten tuon kontaktin seurauksena. Siinä pikkasen menee jarrut lukkoon ja valuu pitkäksi näin ollen sitten tuo vastustusyritys kuihtuu kyllä Häknerin osalta kasaan. Joo, näyttää siltä, että nyt sitten seuraavaksi ruvetaan odottamaan tätä Kortenniemi-Leskelä-parivaljakkoa, että saadaanko tästä syntymään meille seuraavat viihdehetket? Oi, ja nyt on Kortenniemelle paha tilanne, nimittäin nyt sitten tämä kaksikko on selkeästi ruvennut jäämään Nylanderille ja Nurmelalle. Eli Kortenniemen pitäisi kyllä nyt sitten, jos on vauhtia enemmän kuin Leskelällä, niin pitäisi se ohituspaikka löytää aika nopeasti. Nimittäin se ero, mikä oli 2 sekuntia, niin nyt se onkin yhtäkkiä kohta 5 sekuntia. Joo, ja itse asiassa kun kahtoo noita kierrosaikoja, niin tuossa kun Elomaa sai ensimmäisen puhtaan oman kiekkansakin, niin Elomaa ajoi Nylanderia nopeamman kierrosajan, 28.1. Joo, niin kuin me siitä puhuttiin, että ei Elomaalla tuntunut olevan mikään kiire, ennen kuin Terho tuli taustapeileihin. Joo, nyt toki 14 sekuntia Kortenniemeen, joka nyt lähtee yrittämään. Kyllä, myöhäisellä jarrulla sinne ykkösmutkaan sisäpuolelle, ja pystyykö pitämään vähän valuu leveäksi, Leskelä näkee sen. Väistää tonne jopa Nurtsin puolelle hiukan ja sieltä tullaan sitten edelleen rinnakkain. Nyt sitten Leskelä puolestaan pakottaa siinä Kortenniemen pikkasen Nurtsin puolelle. Eli siinä ehkä oli semmoinen pieni muistutus ja välitön feedback Topi Kortenniemelle Leskelältä tossa, että älä pakota mua ulos radalta tai mä pakotan sut ulos radalta. Joo, siinä meni. Kortenniemellä meni ihan viimeisellä kriittisellä hetkellä lukkoon nuo jarrut ja niin pitkälle sinne valui, että joutui tosiaan sitten Leskelä ottamaan ulos ja otti sitten kaiken tilan pois Kortenniemeltä tuohon seuraavaan mutkaan mennessä. Kyllä, siinä oli Leskelä. Anto NASCAR-tyyppisesti. Tämähän kuuluu lajin luonteeseen kyllä tämmöinen välitön feedback. Välitön palaute. Kuuluu lajin luonteeseen. Enkä mä usko, että Kortenniemi siinä ihan hirveästi niin kuin voi olla vihainen, vaan ehkä enemmän semmoinen käsi pystyy, että joo, kyllä mä tiedän, että mä valuin leveäksi, sori. Joo. Nyt kun on katsellut tuossa tickerissä noita eroja, niin näyttää vähän siltä, että Kokko ja Etupaltta on ottamassa ehkä Järveläistä. Ei kun siis Etupaltta ja Salmeen ottamassa Kokkoa ja Järveläistä kiinni. Joo, siltähän se vähän vaikuttaisi, mitä Kokko on siinä pitkään ollut itse asiassa Järveläisen takana ja ei ole löytänyt vauhtia ohituksen tekemiseen, vaan tämä kaksikko on ollut samalla etäisyydellä hyvinkin pitkään. Katselin, että radalta löytyy myöskin toinen ihan kohtuullisen läheisessä tunnelmissa oleva parivaliokka, nimittäin Tommi Nukarinen ja Mika Takana on sitten tuolla taistelussa sijasta 17.
Joo, siinä näyttää, että siinä on takalalla vähän enemmän vauhtia ollut nyt parilla viime kiekalla kuin nukarisella. Joo. Mika Takalan voi kertoa sen verran, että ei, siellä ei mies ehkä ihan täydesti kissa ole, nimittäin sai tuossa ulkomaanreissulla koronan kuulema itselleen ja on ollut sitä sairastellut pois ja on ollut pikkasen vetämätön ja treenit jäänyt käytännössä olemattomiksi. Mutta niin vaan mies sai kuntoutettua itsensä tähän kisaa varten ja pääsi mukaan ajamaan. Joo, siellä oli... Sano vaan. Siellä oli käyty työmatkalla tuolla Briteissä. Niin oli sitten vihdoin viimein Gorre tullut sitten sekä Takalalle että Erikssonille samalta reissulta. Kyllä. Tässä nyt ollaan hetkellisesti sitten J.J. Nylanderin kyydissä. Siinä on edessä autonumero 199, eli se on toinen Black Snow Racingin kuskeista. Se on niinkin paljon kuin Aleksi Marttila, joka on siinä sitten kierroksella viime vuonna tällä hetkellä. Joo, ja otti tuossa T4 exitissä tuonne ulos aika lailla, ja Nylander pääsi siitä jatkamaan, ja seuraavana siellä on sitten Jouts. Kyllä, kierroksella ohituksia alkaa tässä pikkuhiljaa tapahtumaan, ja siellä sitten se aiheuttaa omaan ohjelmansa aina näille kuljettajille, ja siinä jos jäät pitkäksi aikaa jumiin jonkun taakse, niin tosiaan siinä esimerkiksi Nylanderi saattaa pikkasen päästä karkuun Nurmelalta, että jos Nurmela siinä jää vähän Joutsin tai jonkun taakse jumittamaan, niin siinä on ihan hyvä paikka sitten Nylanderilla pikkasen päästä karkuun. Nyt kuvii sitten Hannu Etupalta ja Teemu Toikka. Joo, Hannu Etupaltalla oli jarruvirhe tuolla aikaisemmin ja siitä sitten Salmeen livahti ohi ja Toikka oli tulossa sitten samoilla vauhdeilla ja ei oikeastaan Etupaltta voinut siinä yhtään mitään. Näyttää vähän siltä, että Etupaltalla on vähän nyt ongelmia noitten renkaittensa kanssa, että tulee virhettä. Vaikea kyllä uskoa, että Hannulla olisi ongelmia renkaitten kanssa. Toi näytti yksinkertaisesti enempi vaan ihan puhtaalta ajovirheeltä. Siinä näytti vähän siltä, että jarrutus unohtuu. Ja todetaan vähän myöhässä, että aina jarrua piti painaa ja kääntää mutkaan sisään. Mutta siitä pari sijoitusta takkiin, mutta eipä tuo Hannulle vielä mikään katastrofi ole, niin pitää vaikka sieltä Salmeen ja Toikka nyt ohi tulikin, niin hyvin tässä samassa nipussa ollaan edelleen. Ja kilpailu ei ole edes lähelläkään puolta väliä vielä. Joo, ei. Ja nyt voisi tässä kohti todeta, että Toikka on nytten resetannut tilanteensa, eli on saanut nuo alun tippumiset nollattua. Tarttasi 11, on nyt 11. Kyllä, alkukisan damage-kontrolli suoritettu ja sieltä saatu sijoitukset takaisin. Onko sulla iku siellä monitoria auki niin, että onko tietoa, onko kukaan kuljettaja käynyt vielä varikolla? Ei oo. Meillä ei ole varikolla käyneitä. Et meillä on yksi kilpailun kesken jättänyt. Sihvola päätti ajaa tuossa 15 kierrosta sitten varikolla ja jäi sinne. Mutta ei ole muuten. Joo, ja sitten sen verran pieni tilannekatsaus tuon selkeä, kun Terho ja Elomaa tuli Haaknerista ohitte, niin Terho ja Elomaa kumpikin on ajanut ihan reilusti sieltä sitten Joni Haaknerilta karkuun, joten ei ihan Jonilla täällä Indissä nyt roadipuolella vauhti tuntuu olevan semmoinen, että pystyisi Terhoa tai Elomaata sitten haastamaan. Myöskin Korteniemellä on vähän huonompaa kierrosta ollut, nimittäin siellä on Korteniemi jäänyt Leskelästä jonkin verrankin, yli sekunnin verran tässä kohtaa, niin siellä pientä, mutta nyt sitten Järveläinen ja Kokko. Joo, olisikohan Kokko tarpeeksi lähellä. Ainakin siellä on nyt kovasti Salmeenin paine sitten takaraivassa kohta puoleen. Vähän käy katselemassa, mutta ei ole kyllä vielä etäisyydellä. Ja voidaan muuten sen verran kun kertoo samalla kun seurataan tätä taistelua, että Nylander on ruvennut ajamaan kovempaa. Enää ei ajeta 128.4 tai 128.5, vaan nyt pyritään ajamaan 128.2 tai jopa nopeampaa. Joo, ja hänellä oli tuossa kierroksella ohitettavien kanssa vähän enemmän työtä kuin Nurmelalla, joten siinä nyt varmasti pitää vähän seihtailla samalla, kun Kokko nyt pääsi hyvin tuosta Chicani-exitistä ja pääsee oikeastaan ennen jarruja jo melkein ohitse.
Kyllä, paremmalla ulostulalla ja paremmalla sikaanivauhdilla, ja siitä järveläinen on nyt sitten toistaiseksi hetkellisesti ainakin lyöty. Ja siellä on sitten heti seuraava havukuski tulossa myöskin, eli Henri Salmeeni. Eli siinä on nyt järveläisellä vähän ikävä tilanne, kun sieltä tuli yksi havukuski, perässä on heti toinen havukuski, sitten siinä on Toikka, ja eikä se kolmaskaan havukuski kaukana ole. Joo, ei. Tässä on helposti nyt sitten tällaiset padon murtumishetket. Ja Terho on muuten tehnyt virheen. Terho on tippunut Haakterin taakse takaisin ja on nyt sitten tässä itse asiassa kokon edessä nyt, niin kuin saadaan kuviin näkyviin, niin Terho on tehnyt siellä jonkun isomman virheen ja menettänyt useita sekunteja sitten sen. Joo, mielenkiintoinen. On ilmeisesti jo pari kierrosta sitten tapahtunut tuo. Itse asiassa edellisellä kierroksella. Ai jaa, okei, joo. Ainakin kierrosaikojen perusteella, niin edellisellä kierroksella. Ja siinä sitten Salmeeni koittaa tunkea keulaa sinne järveläisen sisäpuolelle, mutta järveläinen ei jätä sinne mitään rakoa, mihin tota auton keulaa koittaa työntää, vaan puolustaa siinä sitten hyvin. Joo, nyt joutuu sitten Salmeeni kattelemaan tota nakkimainosta. Kyllä, saa nauttia siitä. Nyt kyllä näyttää vähän siltä, että saattaa jarruihin lähteä jo yrittämään. Ei vielä. Joo, kävin siinä vähän niinku kuikuilemassa ja katsomassa ehkä, että kuin aikaisin järveläinen jarruttaa. Ja kun järveläinen ei jarruttanut liian aikaisin, niin sit Salmeeni ihan fiksusti totesi, että ei, en mä lähde tonne enää syöttämään. Ja tyyty siinä, antaa siinä pikku pusun muuten myöskin sitten järveläiselle keskellä mutkaa, että meepäs eestä poies. Ja nyt siellä on sitten Salmeenilla Toikka kimpussa, eli tästä saatiinkin hyvin jännä tilanne nyt sitten näiden kolmen kuljettajan kesken. Joo, siinä antoi Toikkakin pikkasen pusua Henkalle, ja Henkka oli siinä exitissä sen verran poikittain jo. Mutta ei nyt vielä ole mitään katastrofia. Hyvää mättöä, tommoset pikku kopsut ehkä kuuluu lajin luonteeseen, Rubbing Racing ja näin poispäin. Niin kauan kun kaveria ei pistetä ympäri, niin yleensä kaikki on ihan ok. Ja jos pistetään kaveri ympäri, niin sitten yleensä siitä syntyy nyrkkitappelu tuolla varikolla. Mutta nyt lähtee sitten Toikka syöttämään. Ei käy, ihan samalla ei käy, mutta Toikkakin nyt kuikuilemassa tuolla. Että vähän kokeilee onneen, että josko edellä menevät jarruttaisiin aikaisin. Joo, sen verran täytyy tuossa mainita, mikä graffoissakin näkyy, että siellä Nurmela paukautti äsken kisan nopeimman kierroksen, ajoi 27915, eli todennäköistä on, että tankit alkaa olemaan aika tyhjät jo. Joo, kyllä mä luulisin. Muistaakseni, jos en noista taktiikkakeskusteluista ihan pihalla ole, niin kuljettajat puhuu, että yhdellä stopilla tää kilpailu menisi. Joo, eli varmaan 3-4 kiekkaa niin on pitin aika sitten. Kyllä, ja tässä nyt seurataan tätä Toikka Salmeen järveläinen vääntöä, ja siinä muuten nähtiinkin kuvissa aikaisemmin, niin siinä taas Salmeeni antoi pikku pusun järveläisen takakonttiin, ja tuntuu siltä, että toi järveläisen mutka ulostulon näyttää ihan hyvin, mutta ilmeisesti sisäänmenot on sen verran hitaita, että Salmeeni pikkasen tulee yllätetyksi niin sanotusti aina, ja meinaa siinä väkisinkin sitten pikkasta kopsua antaa, mutta ei ole toistaiseksi sitä ohituspaikkaa löytynyt, ja ei ollut Toikkakaan löytänyt sitä rakoa, että pääsisi tuolta itse yrittämään. Joo, ei, ja tuossa etualalla meillä näkyy, että siinä on Kokko ottanut Terhoakin jo kovasti kiinni, että Terho ei ole saanut tuota vauhtia enää kulkemaan samalla lailla noiden virheiden jälkeen. Ei, jos katsotaan Terhon 3 edellistä kierrosta, niin 1.358, siellä on iso virhe tapahtunut, sitten 1.29.1, 2.9.3, eli ei ole vauhti ollut sen jälkeen enää hirveän hyvä. Ja taas on Salmeeni aivan siinä muuten järveläisen takakontissa. Varsinkin tuo kakkosmutka näyttäisi olevan niin kuin Mikael Järveläiselle jotenkin haastava paikka. Et siinä ainakin niin meinaa Salmeeni tulla takakontista sisään joka kerta. Vastasit muuten Nylander tuohon Nurmelan nopeimpaan kierrokseen ja paukautti 27.833. Kyllä, kattelin ihan samaa, että Nylander ei selkeästi totesi, että ei tommonen käy päinsä, että jollain muulla on kilpailu nopein kierrosaika, vaan pisti sitten seuraavalla kiekalla heti kympällä paremmaksi, mitä Nurmela, ja otti ton nopeimman kierroksen tittelin taas itselleen sitten sieltä.
Ja näin tässä saadaan oikeastaan seurata nyt kahtakin taistelua joku sitten. Eli siinä edellä Rauno Kokko vastaa Antti Terho vääntö käynnissä ja heti heidän perässään sitten tämä järveläinen Salmeen Toikka kolmikko. Ja taas siinä kun tullaan kakkosmukkasta ulos, niin järveläisellä on vähän ongelmia ja Salmeni saadaan kuviin ehkä. Näin, tai itse asiassa olikin vikamutka, mistä tultiin, mutta kuitenkin ei ole niin justiisa. Katsotaan lähteekö tosta sitten Salmeni yrittää, ei, ottaa tosi aikaisen jarrun ja toteet, ei halua lähteä tuonne ykkösmutkaan kuitenkaan yrittämään. Mut katsotaan millainen tämä kakkosmutka tässäkin, niin toi näyttää jotenkin hankalalta toi järveläisen kakkosmutka. Ja Salmeni tuossa äskenkin niin oli tulossa jo kiinni takakonttiin, mutta selkeästi nyt on vähän jo oppinut, että miten järveläinen sen kakkosmutkan ajaa ja osaa sitten vähän paremmin varautua siihen. Tässä nyt kun on kattonut tätä hetken aikaa tätä ajoa, niin musta vähän näyttää siltä, että sekä Salmeen että Toikka on vähän rohkeampia ajamaan pienessä luisussa ulos. Et mennään sillä niin kuin kaasulle, että ja itse asiassa piti, mutta mennään kaasulle sillä että saa vähän tulla perää tuolta sivulle. Ja järveläinen taas koittaa pitää kyllä niin kuin pidolla kuin olla ja voi. Ja siitä johtuu tuo kyllä, että ihan pikkiriikkisen jää joissain kohta. Ja puhuttiin siitä bensan säästämisestä, niin koko muu kärkiporukka tulee varikolle, mutta Aleksi Elomaa ei tule. Ja nyt teki sitten järveläinen ison virheen vai? Joo. Joutuu ottamaan tuon lisälenkin tuosta. Ja kaikki muut meneekin siitä oikeastaan sitten varikolle. Järveläinenkin menee varikolle. Mutta joku siitä livahti kyllä ohi menemättä varikolla. No siis Aleksi Elomaa meni ainakin ohi. Aleksi Elomaa ei ole tullut vielä varikolle. Sen lisäksi siellä oli Aleksi Marttila, joka on kierroksen perässä. Joo, kyllä. Marttila ja Joutsi ovat kierroksen jäljessä, joten eivät vielä siksi ole varikolla. Ja voidaan kertoa sen verran, aikaisemmin vilkaistiin hetken aikaa sitä Takala ja Nukarinen taistelua, niin Takala on tullut Nukarisesta ohi. Nukarinen tulee nyt varikolle, Takala ei tule. Sitten Nurmella on nyt jotain. Onko tullut rankkua? Siltähän tuo vaikuttaa. On jo 40 sekkaa ollut paikoillaan, eli siinä on mahdollisesti tullut ylinopeus tuossa entryssä. Kyllä, en mä ainakaan mitään muuta syytä keksi, minkä takia Nurmella olisi tuolla edelleen. Nyt lähtee liikenteeseen, palaa tuohon Hannu etupaltan eteen, eli tippuu sieltä kaksi sitten siellä 11, jos en ihan väärin nähnyt. Kyllä, Teemu Toikan taakse. Ja siinä on nyt sitten Nurmelalla aika iso työ lähteä tuolta raivaamaan sitä tietä takaisin kohti podiumia. Joo, se on nyt tosi rankka työ. Elomaa jatkaa edelleen radalla. Elomaa nyt ajaa nyt sit kaksi kierrosta enemmän kuin mitä Nylander, niin tuolla toi radalla. Ja tää kaikki sataa nyt Elomaa laariin. Toki ero oli aika pitkä, että kyllä Nylanderilla ihan turvallinen johto niin sanotusti oli ennen varikolle tuloa, mutta kyllä Elomaa tuossa nyt kun pystyy ajamaan pari kierrosta enemmän, niin se ei se nyt iso aika ole, mutta kaikki mitä saa pitiltä pois, niin se kaiken saa kyllä niin saa noita edellä meneviä kiinni. Joo, näin on. Kaikki muut kuljettajat alkaa olemaan vissiin nyt käynyt varikolla sitten. Näin. No joo, Takala tuli. Joo, Takala tuli nyt varikolle. Ja katsotaan, Elovan pakkosen on nyt tulla varikolle. Ei se nyt kolmea kierrosta voi ajaa enempää. Joo, varikolle tulee. Niin kyllä, nyt Aleksi Elomaa tulee varikolle, eli pari kierrosta sai. Hyvää Elomaa tuossa ton stintin aikana, ja nyt sitten katsotaan, että oliko tuosta paljon iloa. Elomaa oli siellä 4 muistaakseni, eikö 5 ennen varikkopysäyksiä. Ja näin ollen tästä, kun saadaan pikkuhiljaa nämä kaikki kuljettajat käymään varikolla, niin saadaan tuo meidän tulosjärjestys sitten sen jälkeen suurin piirtein semmoiseen kuosiin, kuin sen pitäisi olla. Joo. Eli J.J. Nylander johtaa sieltä Aleksi Elomaa pitillä tulossa pois ja silmeisesti jo vai?
mutta ei se mitään. Nylander niin johtaa. Ei ole nyt vasta siellä, kyllä. Leskelä on nyt sitten noussut toiseksi, totta kai kun Nurmela otti sieltä sitten varikon ylinopean rankkua. Korteniemi kolmas. Ja sitten sieltä tulee niin paljon kuin Elomaa tulee nyt varikolta ulos. Ja on tuossa neljännellä siellä sitten edelleen, mutta kyllä tuossa matkaa on mitä, 11 sekuntia Korteniemeen, joten kyllä toi vähän vaikuttaa haastavalta, että 11 sekuntia ajaa sitten tässä loppukilpailun aikana kovempaa kuin Korteniemi tai Leskelä. Joo, ja en tiedä, että mikä homma, mutta Järveläinen meni uudestaan pitiin. Järveläinen on ensimmäisellä pitillään ottanut renkaat ja ilmeisesti joutui sitten tulemaan tankkaan. Ei noin voi tehdä. No se on harmillista kyllä Mikael Järveläiselle, joka makselee nyt sitten melkoisen kalliita oppirahoja tankkaamisen ja varikkokäyntien suhteen. Harmin paikka nimittäin Järveläisellä oli oikein mukava kisa menossa. Joo, oli kyllä hyvillä sijoilla ja valitettavasti nyt sitten tippui 19. Voisin sen verran tuossa muuten sanoa muutenkin noista jutuista, että siellä nyt on renkaita on ottanut etupautta ja Henkka, mutta ei kärkikuskit ei, Toikka on ottanut. Okei, niin kuin mä vähän arvelinkin, että se mitä noitten esimerkiksi Nylanderin juttuja seurailu ja muuta, niin oli käsitys, että renkaita ei otettaisi. Ja se näköjään heidän osalta ainakin pitää paikkansa. Joo. Haakner otti myös renkaat. Se voi olla tietysti, että siellä Haakner esimerkiksi, kun on joutunut ajamaan pitkät pätkät Elomaata vastaan kilpaa ja muuta, niin se on vaan rengas yksinkertaisesti kulunut niin paljon, että joutunut ehkä muuttamaan sitten. Joutunut sitten ehkä muuttamaan lennosta niin sanotusti taktiikkaa samaan aikaan, kun Marko Nurmela lähtee sitten syöttämään. Nyt menee jarru pitkäksi, mutta onnistuukin livahtamaan siitä sitten, oliko Salmeeni ja Toikan välistä ilman, että osuu kehenkään. Tos oli kyllä nyt sitten Teemu Toikka hereillä ja myöskin Nurmelalta löysi ton ravon, mistä livauttaa auto välistä läpi. Joo, siinä mentiin aivan liian myöhään yrittämään ja oi voi. Huhhuh, siinä oli ainekset vähän isompaankin niin sanottu meihemiin tai ongelmaa, mutta niin vaan tostakin selvittiin vaan pelkällä aikamenetyksellä. Ja siinä oli kyllä pakko sanoa, että Toikka tietysti kokeneella kuskina oli hyvin hereillä ja näki heti, että okei, nyt tulee valuu pitkäksi. Ja Nurmela onneksi ei edes yrittänyt kääntää, vaan tiesi heti, että nyt mennään pitkäksi ja koitti siitä välistä livahtaa ja onnistui myös siinä. Ja näin ollen Nurmela siinä sitten otti vähän sijoitusta taas takkiin ja rengas kävi vähän kuumana, mutta isommalta ongelmilta vältyttiin. Joo, onneksi siinä ei nyt kenenkään kilpailu loppunut. Se on ollut kovin ikävää tässä vaiheessa, kun on vasta vähän reilu puoliväli käsillä. Kyllä. Siinä on nyt sitten tosiaan Rauno Kokon vetämä letka, eli Rauno Kokko, Henri Salmeen, Teemu Toikka tässä kuvissa. Ja heidän edellään menee muuten ihan mielenkiintoinen parivalikko, niin tämä Terho ja Haakner on siellä löytänyt jälleen kerran toisessa radalta ja kohta puoliin kierroksen parin päästä varmaan alkaa sitten kipinät lentelee taas näiden kahden kuljettajan välillä. Mutta seurataan sen aikaa tätä Kokko Salmeen Toikka vääntöä. Joo, tässä on niin mielenkiintoinen jatkumo saadaan tuosta ennen varikkastoppeakin muhimassa olleesta tilanteesta. Harmillisesti vaan kaksi kuljettajaa on sitten meillä tippunut kelkasta, mutta näyttää siltä, että Toikalla olisi kyllä vauhtia ja tulee varmasti yrittämään. Mielenkiintoista sitten nähdä, että mikä on havukuskien keskinäinen mielipide siitä, että kuinka paljon ruvetaan taistelemaan. Kyllä, siinä nyt varmaan, en tiedä, se jää nähtäväksi. Tämä on vähän paha tilanne, kun joo, okei, siinä on tiimikaveri edessä, tyhmä ehkä tiimikaveri kanssa hirveästi vääntää, mutta sitten tietää myöskin sieltä, että sieltä on Toikka tulos takaa kovaa. Nyt on muuten sitten Terho ja Haakner. Nyt alkaa säkenöimään. Joo, siinä on kyllä, Terho on aivan puskurissa kiinni. Oi, kun katsotaan kierrosaikoja, niin tosiaan ei pitäisi Terholla olla mitään sen suurempaa ongelmaa kyllä ohitusta suorittaa.
ainakaan raa peissi, mutta kun se iku tiedetään, että ei toi haake ei vaan ole helppo ohitettava. Joo, näin on. Ei ole helppoa, ei. Siinäkin keskellä mutkaa, niin Terho pääsee aivan tuohon takakonttiin kiinni sillä lailla, että pikkasen pystyy pikku hieromiset suorittamaan siinä jo puskuria vasten ja näin päin. Tiukalla linjalla koittaa sinne sisäpuolelle, mutta toi meni nyt pieleen kyllä Terholta, eli siellä ei auton mentävää tilaa ollut, Joni Haakner jättänyt ja näin ollen Terho siinä hiukan menetti sitten vauhtia ja sen ollen, ja Salmeen on ympäri, käynyt spinnaamassa. Oho. Ja tosta saadaan varmaan uusintaa kohta. Joo, siinä saadaankin ja tää on taas klassinen tilanne, näitä nähtiin Indi-kisassakin, eli tässä on sen verran kuitenkin saatun sisäpuolen lukkoa, että sitten ajaudutaan tonne noin. Ja tää on nyt, me nähdään nyt näitä asioita taas jälleen kerran tässä, mitä nähtiin kisan alussa. Eli ovat vaihtaneet renkaat ja on muuttunut taas vähän vaikeammaksi. Ja Terho Haakner parivarjakostahan Haakner on vaihtanut, Terho ei. Ja se näkyy tässä vauhdissa siinä. Terho vaan tylysti syöttää sinne Joni Haaknerin rinnalle ja Haakneri totta kai näkee ton liikkeen ja jättää sen tilaa, mutta ei luovuta todellakaan, vaan tullaan tuota pääsuoraa pitkin aivan rintarinnan kohti ykkösmutkaa ja nyt ottaa Haaknerista vähän etäisyyttä, ei halua sidedraftia liikaa ja nyt takaisin sinne Terhon viereen myöhäinen jarrutus tonne ykkösmutkaan ja katsotaan, pystyykö, onnistuu kuittaa siitä eteen, mutta Terho koittaa tosta pikku switchi liikettä, mutta ei onnistu siinä kuitenkaan, vaan Haakner onnistuukin tuon sijoituksen nappaa itselleen takaisin. Ainakin joo. Toistaiseksi, nimittäin edelleen mennään rinnakkain. On kyllä aivan huomattavasti paremmat pidot Terholla tällä hetkellä. On, ja tossakin Terho olisi tullut tuolta sikaanista huomattavan paljon kovempaa, mutta Haakner valuu siinä leveäksi ja pakottaa Terhon rulon sadalta, mutta nyt lähtee Terho uudestaan yrittää tuonne sisäpuolelle. Lyöhäisenä jarrulla pystyykin hienosti nousemaan sinne rinnalle ja kyllä tuossa nähdään se, että kuinka paljon parempi pito tuolla vanhalla renkaalla on tällä hetkellä. Juu. Mutta Haake ei luovuta, se on ihan varma. Ei todellakaan. Ja näin, vielä edelleen Joni Haakner pystyy tuolla heikommalla renkaalla, niin oudolta kuin se kuulostaakin, että vanhampi rengas on parempi, niin se vaan on tällä hetkellä tosiaan se, että taas tulee Terho sinne rinnalle, kun mennään tuonne viimeiselle osiolle, ja pystyisikö Terho sieltä nyt sitten, ei pysty, vaan Haakner ottaa sieltä paremman ulostulon jälleen kerran, kun tullaan tuohon ovaaliosuudelle, riittääkö nyt se vauhti Terholla, aivan rintarinnan tullaan ulos sieltä mutkasta, ja joudutaan jälleen seuraavaan jarrutustaisteluun. Tässä on nyt kierros vedetty rintarinnakkain käytännössä ja jarrutustaistelu joka mutkaan. Joo, nyt näyttää siltä, että Terho meni aavistuksen myöhemmin, mutta pitoa riittää ja saa kuitattua kohtalaisesti tuon tilanteen. Nyt sitten katsotaan, että kuinka paljon pystyy Haakke nyt tuossa roikkumaan. No, lähtee syöttämään, mutta se nyt ei välttämättä ole hyvä ratkaisu. Ei varsinkin, koska tässä kun kierros on taisteltu sitten Terhon kanssa, niin sieltä alkaa takaa tulemaan tuo Kokko ja Toikka pelottavan lähellä. Nimittäin Kokko ja Toikka kaksikko otti tämän taistelun ansiosta sitten Haakneria ja Terhoa kiinni melkoisen monta sekuntia. Näin on. Samaan aikaan myöskin Nurmela jatkaa omaa taivan lustaan. On sieltä nyt, no Salmen teki virheen, Nurmela sai siinä kuitettu yhden sijaan, nyt siellä olisi seuraavaksi sitten Hannu etupoltta ohitettavana. Joo, ja tässä on myös sama tilanne. Oho! Ja nyt lähtee sitten Nurmelalla pitkään sladia, joutuu siinä tekemään melkoiset jarrutuspeliliikkeet, ja tuommoinen puolispinni ja Salmela kuittaa nyt sitten tuolta sijoituksen itselleen takaisin. Joo, siinä Nurmelalla lähti vähän niin kuin väärään suuntaan, ja sitten jarru pohjaa ja ei oikein saanut enää sit taitettua sitä toiseen suuntaan, kun ei näissä ole tuollaista käsijarrua. Ei ole käsijarrua, ei näissä vehkeissä. Ja siinä tosiaan Nurmelalta peräkarkkaa ja auto pyrkii sitten väärään suuntaan sen takia. Ja siinä meni sitten taas yksi sijoitus ja aikaa hukkaa ja renkaat tietysti ei tuollaisesta tykkää, kun mennään pitkässä luisussa ja renkaat lukossa. Niin siinä hetken aikaa renkaat melkoisen lämpiminä ja joutuu sitten Nurmela ajelemaan melkoisen kieli keskellä suuta ja jäähdyttelemään noita kumeita. Näinpä. Myöskin tuolla
takan peräpäässä on vähän taistelua saatu aikaisemmin, mutta Joni Honkanen ja Jesper Räisänen ovat löytäneet toisensa. Eli joo, siinä oli... Poro Rosso vastaan Baikeshira. Siinä oli vähän tota taistelua. Se on vähän ehkä hiljentynyt sitten sen jälkeen, kun tuosta lopulta Jesper pääsi väännettyään itsensä ohitse. Oh, ja nyt voidaan puhua siitä, Iku, että nyt kun Nurmela teki ton varikkovirheen ja otti sieltä ne rankut, niin nyt Nylanderille ei ole tarvinnut tehdä oikeastaan mitään. Ero taaksepäin 12 sekuntia Jouko Leskelä ja Topi Korteniemeen. Joo, se on vähän nyt sitten roolin helppous viehättää. Kyllä, se on näin. Eli Nylanderin ei tuolla kärjessä tarvitse oikeastaan tehdä kuin sitä tuttua JJ-työtä, eli ajella vaan niitä kirurgin tarkkoja kierrosaikoja vihellellä ja sitten ajella voittosaan auringon laskuun. Näin se tällä hetkellä näyttää. Ja kyllähän tämän sanotaan, että ei tämä nyt kellekään ikuun yllätyksenä tule, että Nylanderi johtaa tässä kohtaa kilpailua roadikisaa tuommoisella erolla. Joo. Toki aikojen saatossa täällä Trelle-puolella ollaan nähty vähän tasaisempiakin ja välillä Nylanderia on haastettu vähän enemmän. Kyllä Nurmella hyvää haastetta heitti tuossa koko alku tuon ensimmäisen stintin ajan Nylanderille. Pysy siinä, sanotaan sekunnin, puolentoista sekunnin päässä, roikku sitkeästi siinä etäisyydellä sitten Nylanderista, mutta ei vaan, se ei ole, no se, että kun otat variko ylinopeus sakoon 45 sekkaa, niin se sulla on sitten se taistelu siihen. Näinpä. Se on harmillinen totuus se. Näyttää siltä, että nyt Nurmella alkaa saamaan taas tuon luisunsa jälkeen kuntoon tuota rengastansa ja lähtee syöttää sinne aika kaukaa, mutta saa piettyä hyvin tuossa sisällä kuitenkin, että toki joo, siinä varmaan Henkka joutuu vähän katsomaan peiliin, mutta että aika suvereenisti tuo Nurmella kuitenkin tähän pakkaan verrattuna, tai siis tähän keskiöpakkaan verrattuna ajaa. Ja nyt meillä on itse asiassa taas action, ja siellä on Toikka ohittanut. Kyllä, Toikka on tullut ohi Rauno Kokosta ja nappaa nostanut nyt itse asiassa siellä sitten 7 jo. Joten hyvää duunia Kausalan kardinaalilta. Uusinta saadaan siitä sitten heti välittömästi ja katsotaan. Siinä on Arra tehnyt pienen jarruvirheen tonne viimeiselle sikaaniosuudelle tultaessa, jos en ihan väärin katsota. Joo, kyllä. Siinä meni jarrut pitkäksi ja eipä siinä oikein sitten muuta voinut tehdä. Sen sijaan täällä on taas Battle. Mika Takala, Tommi Nukarinen. Siellä vähän jopa ovia äsken kolisuteltiin. Pikkasen Rubbing Racingia ja kaksi tosiaan tuommoista musta-oranssia autoa. Toinen on Rastispatula kuljettaja Mika Takala ja toinen on sitten Black Horse Racingin Tommi Nukarinen, jotka vääntää tässä sitten menemään elämänsä kyllyydestä. Ja tuo, en tiedä, Takala on tuolla varmaan ratin takana, että nyt olisi kauhean koronahiki ja sitten toi Nukarinen hiostaa vielä lisää. Huhhuh, voi olla pikkasen mies loppu tämän kilpailun jälkeen, täytyy vähän kysellä Mikalta, että onko se vielä hengissä, kun päästään maaliviivan ylitte. Hyvän näköistä vääntöä ja tää on tietysti kivaa tämmöisessä pitkässä roadikisassa, että sulla on, koska tämmönen 62 kierroksen kilpailu menee sitten aika äkkiä iku tyyliseksi, jos ei sulla ketään ketä vastaa ajaa kilpaa. Näinpä. Että todennäköisesti tällä hetkellä tuolla Aleksi Elomaa on kovin tyylisyksissään, kun taakse on 17 sekuntia ja eteen on 13 sekuntia. No, Elomaan tuntien se on keksinyt itselleen jotain viihdykettä. Joo. Sen sijaan sellainen, tuossa huomasin, että tuo Korteniemi-Leskelän väli on vähän alkanut ehkä kaventumaan tässä hiljalleen taas. Joo, ja Toikka ajaa muuten sitten Haapneria kiinni, jos en ihan väärin katsonut. Kyllä, joo, tällä hetkellä kierrosaikojen perusteella niin Haapneri on. Sieltä tuon Toikka tulee takaa melkoisen vauhdilla, mutta ei ole muuten Terho päässyt tosta karkuun Haagnerilla sen ohituksen jälkeen. Joo, ei joo. Joten tosta saadaan mahdollisesti taas semmoinen kolmen kimppa kohta ehkä aikaiseksi, jos tosta Terho ja Haagner ja Toikka saadaan niin sanotusti yhteen lippuun. Niin. Se on mielenkiintoinen, missä kohti ne nyt sitten alkaa lämpenemään nämä renkaat taas tässä, että kyllähän Haagnerilla kuitenkin kova vauhti oli tuossa alkupuolellakin kisaa. Ja Nylander paukuttelee taas siellä. Totesi, että 12 sekuntia ei ole tarpeeksi. 27.640. Niin, siis Nylander alkaa vasta lämpeä. Kyllä.
Joo, otin tässä samalla, kun seurataan tätä Toikka Haakner Terhon mahdollista tilannetta, mikä on syntymässä. Katselen tässä myöskin sitten selostamon ikkunoista tornista, norsunluu tornista hiukan, että mitä tapahtuu tuolla Topi Kortenniemen ja Jouko Leskelen, eli sieltä 2 ja 3 välillä. Siellä ei nyt mitään ihmeellistä ole, siellä pikkasen oli kierroksella ohitettavana Nukarinen sotkemassa pakkaa niin sanotusti, ja näiden kuljettajien välinen ero on nyt tuommoista sekunnin luokkaa, joten ei siinä ole Kortenniemen ihan pystynyt niin sanotusti puskurissa roikkumaan, mutta tässä nyt kun sieltä tulee kierroksella ohitettavia, niin saattaa tapahtua saman aikaan Salmeen ja Parviainen vauhdissa. Joo, mielenkiintoinen, mistä tämä yhtäkkiä heräsi? Salmeen on ilmeisesti tehnyt jonkun isomman virheen edellisellä kierroksella. Salmeenin kierrosajat on ollut aika epätasaisia, jos katsoo muutamaa viime kierrosta, niin 29.4, sitten on tullut 30.0, sitten on tullut 29.5 ja sitten on tullut 30.9, joten siellä on kyllä nyt Salmeenilla ollut hyvinkin epätasaista suorittamista viime kierrosten aikana, ja toi tietysti selittää sitä, että miten tuo Kalle Parviainen on yhtä kiinnostunut tuohon taustapeiliin noin lähellä. Joo, siinä... Oho! Toikka Haakner! Toikka Haakner! Saahanko me uusintaa tuosta? Parempi jos saa. Kyllä! No kyllähän me semmonen saadaan. Katsotaas mitä täällä Joni Haakner ja Teemu Toikan välillä on sitten tapahtunut. Siinä tullaan tohon takasuoralle. Onko vaan, että Toikka lähtee syöttää tonne sisäpuolelle? No sehän on justiinsa näin. Sinne! Muikkusukellus Teemu Toikan toimesta ja ei... Nyt no. Valuu kyllä Toikka leveeksi tuossa mutkassa. Siinä Haaknerikin pikkasen lukotti jarrua, mutta kyllä toi meni ehkä Toikan piikki. Sanoisin, että näin nyt pääsi käymään. Nyt kävi näin. Olihan melkoinen tässä muikkusukellus kyllä Toikalta, mutta tostakin onneksi selvittiin kuitenkin ilman mitään isompaa meihemiä, eli tosakin kuitenkin Haakner oli hyvin hereillä, että mitä on tapahtumassa. Mä ainakaan Marko Nurmela paukauttaa nopean kierroksen. 1.27.6. Joo. Siinä on selkeästi vauhti päällä ja etupalttaa kovasti jahtaa ja ei ole kun ehkä ensi kierroksella niin on jo ohitus paikat kohdillaan. No, Nurmela oli edellisellä kierroksella 1.3 sekuntia nopeampi kuin etupalttu. Se on aika paljon. Joten kyllä on Marko Nurmelallakin hyvä vauhti taas sitten päällä, mutta se hyvä vauhti tarvitsisi saada nyt onnistuneeksi ohituksiksi muuttamaan. Nimittäin tosta kun saadaan etupaltan päänahka toivon mukaan napsittua, niin sitten siellä siintää edessä taas 4 sekunnin päässä tai 3.5 sekunnin päässä on Rauno Kokko, joka tarvitsisi sitten seuraava. Jep. Ja sitten onkin tiimibossi Joni Haakner. Joo, siinä kun Toikka pikkasen Töni Haakneria, niin se tarkoitti myöskin sitä, että Rauno Kokko pääsi sieltä liimaan tumaan sitten Haaken takapuskuriin kiinni. Joo. Nyt sitten katsotaan Nurmelan kyydistä tätä tilannetta, että miten Hannu etupalta ohitetaan. No, ei ainakaan vielä ohiteta, mutta ehkä tämän kierroksen aika. Joo, ei vielä ihan tuohon T1 kerkeen, mutta täällä on nyt sitten Leskelällä. Onko tullut taas jotain pieniä virheitä sitten enemmän, kun Kortenniemi on nyt ihan puskurissa kiinni? Vai onko siellä ollut ohitettavia? Siltähän se vaikuttaa, että jotain siellä on joko ollut ohitettavia tai pientä virhettä Leskelän toimesta, niin mitä Kortenniemi liimautunut tuohon. Se on rastispatula auton takapuskurin tuntumaan. Nyt on sitten 2 taistelua käynnissä ja seurataan tässä kuvissa nyt sitten. Takala tekee siinä muuten sitten virheen ja näin ollen Tommi Nukarinen pääsi sieltä sitten Mika Takalan kuittaamaan. Ja tämän parivalikon kissahiirileikki jatkuu entisestään. Mutta seurataan nyt tätä Kortenniemi vastaan Leskellä. Mä katselen vähän sivusilmällä samalla myöskin, mitä tuo etupaltta ja Nurmela touhuilee. No, ohjaaja päätti, että tämä on mielenkiintoisempi ja niinhän se kyllä oikeastaan näyttää oleva. Eli Nurmelalla on ihan... ohituspaikan haku täydessä vauhdissa. Joo, kyllä mä väittäisin, että se ohitus tämän parivalikon välillä tapahtuu ennemmin kuin Leskelä ja Kortenniemi. Lähteekö Nurmela syöttää sinne sisäpuolelle? Vähän käy kurkkimassa, mutta ei nyt kuitenkaan sinne ihan vielä syöttänyt menemään. Entäs sitten, kun tullaan tästä tee vikaa ja ottaa selkeästi tiukemmalla ja paremmalla linjalla kyllä tuon toisiksi viimeisen mutkan ja näin ollen näyttää siltä, että pääsee sieltä oikein hyvissä imuissa tuohon ovaaliosuudelle. Ja nyt on sitten selkeästi ilmassa semmoinen pieni jarrutustaistelun tuoksu. Joo,
lähti ehkä ihan pikkiriikkisen aikaisemmin tuohon rinnalle kuin mitä olisi välttämättä tarvinnut, mutta näyttää vähän siltä, että etupalutta nyt sitten antoi sen jarrun mennä sinne auton leveiden verran pitemmälle ja Nurmela pääsi kuittaamaan kohtuu helposti. Kyllä, kohtuu helpoksi teki elämän Hannu Etupalutta nyt tässä tapauksessa sitten Marko Nurmelalle ja näin ollen Nurmela sitten nostaa sieltä itteensä siellä 9 tässä kohtaa kilpailuun ton pitti-katastrofin, varikkokäynti-katastrofin jäljiltä. Joo, ja näyttää, että tää on kuitenkin tää Korteniemi Leskelä parivaljakkokin, niin ei tässä nyt kovin kaukana ole. Ei, siinä on Korteniemi kyllä ihan hyvin lähellä, mutta on ollut tällä etäisyydellä kilpailun mittaa ennenkin, mutta ei ole vaan sitä ohitusyritystä saanut oikein vielä aikaiseksi. Kierrosajan täällä herroilla vähemmän yllättäen on lähestulkoon identtisiä. Siellä on tosiaan Leskelällä ollut pari kierrosta sitten ajanut muuten tuommoista matalaa 1.28, niin siellä on yksi kierros ollut välissä, on ollut melkein 1.29, ja se selittää tuonne, että miten Korteniemi on sitten ero onnistunut hiukan kutistamaan. Mitäs meillä on kilpailuiku jäljellä? Meillä on 14 kierrosta, jossa on ihan väärin läskin. Joo, matikkasi on oikeassa. Herranen se aika on, sentään. Se alkaa olemaan vähin käy niin kuin loppuu, mutta kyllä tuossa kattelee, että tuolla on vielä meillä taisteluita varmasti vielä tiedossa. Se on vähän tuolla taaemponakin taas syntynyt muutamia, kun katsoo noita eroja, että Vasama ja Lindruutin ero näytti olevan vähän pienempi taas vaihteeksi ja Takalakin sieltä koittaa vähän tuosta toipua tuosta happeningistään ja itse asiassa Nukarinen teki siellä juuri virheen ja sijoitukset vaihtui taas. Jälleen kerran. Kuinka monessa kertaa tämän kilpailun aikana, kun tämä kaksikko vaihtaa sijoituksia? On itse ainakin se on ollut laskuissa jo, ja no siitä sitten kuvia saadaan tosiaan Tommi Nukarista ja Mika Takalaa vaihteeksi. Joo, ei täällä nyt sitten Lindroth Vasama-taistelu on käynnissä, kuten on myöskin tämä Korteniemi-Leskelä-taistelu, joten pari vääntöä, joista saadaan naatiskella sitten tällä hetkellä tuolla radalla käynnissä. Nurmela toki jahtaa sitten Rauno Kokkoon hirmusta vauhtia, ja myöskin sitten samalla kun jahtaa Kokkoon, niin jahtaa totta kai Joni Haakneria siinä myöskin. Mä väittäisin, että pari kierrosta kun mennään eteenpäin, niin Nurmela alkaa olemaan aika lähellä sitten Rauno Kokkoon. Otetaan kuviin vähän Lindruttia ja Vasamaa. Joo, siinä on Simracingin vanhoja portoja. Ei taida sata vuotta riittää yhteenlasketuksiaksi. ei näillä ihmisillä ei. Ei näillä kahdella kuljettajalla ei 100 vuotta piisa. Joten sanoisin, että tässä on jonkun verran simracing kokemusta myöskin tällä hetkellä vääntämässä keskellä. Ja siellä on sitten, kyllä, Jouko Leskelä tehnyt virheen ja Topi Korteniemi on päässyt kuittaamaan. Otetaan siitä uusintaa, sitten on meillä nopea ohjaaja, voi jestä sentään. Katsotaan mitä Jouko Leskelä, ja siellä jarruvirhettä tuonne viimeiselle sektorille käännyttäessä. Ja näin sitten Korteniemi pääsee tuolta kuittaamaan ja puikahtaa ja ottaa tuon kakkosia itselleen haltuun. Joo, siinä itse asiassa näytti vähän siltä, että olikohan siinä seinäkosketus ennen jarruille menoa jo, joka aiheutti sitten sen, että oli vähän niin kuin, ei voinutkaan ihan heti mennä jarruille. Ja meni senkin takia vähän sekaisin se tilanne, kun auto vähän heittelehti. No, se on jarruvirhe joka tapauksessa. Mutta ei se tosiasia se, että Korteniemi tällä hetkellä kilpailussa toisella joukon Leskelä kolmantena. Ja nyt sitten tässä on vielä Leskelällä paritoista kierrosta aikaa koittaa ajaa tuo ero. Ero ei ole iso tällä hetkellä, että se on 1.5 sekuntia suurin piirtein. Joten toi on ihan tehtävissä. Ja samaan aikaan siinä nähdään, kun Vasama sitten taas tekee ihan oikeastaan vastaavan virheen. Ja tuonne viimeiselle sektorille jarru pitkäksi ja Lindroth kiittää ja kuittaa. Joten jep. Tuntunut olevan tämän kilpailun tämmöinen teema, ikuinen ja jarruvirhe. Joo, se on ehkä välttämättä mitenkään yllätys, kun miettii, että painavilla ovaaliautoilla mennään ajamaan roadille, niin
Joo, ja kuten ehkä katsojat osannut päätellä noista savupilvistä ja muista, niin näissä ei tunneta semmoisia hienoksia kuin savu, tai toi ABS-jarrut tai luistonesto tai mitään tämmöisiä. Että siellä on luistonesto ja ABS-jarrut on tasatarkkaa kuljettaja ja jalat. Näinpä. Samaan aikaan siitä sitten kuviin Marko Nurmela ja Rauno Kokko, nimittäin nyt tuo ero on ajettu käytännössä kiinni Nurmelan toimesta. Siinä on herrojen välisessä kierrosajoissa suurin piirtein tuommoista hiukan vajaat sekuntia tällä hetkellä kierrosajoissa eroa Nurmela hyväksi. Ja tosta nyt sitten, kun saa nopeasti tehtyä ohituksen Rauno Kokosta, niin siellä olisi tosiaan tiimipäällikkö Iku seuraavana odottelemassa, eli tämän kaksikon edessä kuvissa näkyy Joni Haake. Ja Antti Terho, kilpailun nopein kierros. Oho! 27.597. Se on jo kyllä aika kova pankaatus Terholta. Kyllä, Terho näyttää, että kyllä sitä vauhtia täältä löytyy. Ja kyllähän se tiedetään, ja aina tiedetty, että Terholta vauhtia löytyy. Mutta no Terholta, niin kuin tässäkin kisassa ehkä nähty, niin myöskin että tietynlaista virhealttiutta löytyy. Näin on, ja toi ehkä voidaan todella saada myös vahvistus siihen, että jos Terho sinne seinään osui siinä alkukisassa, niin ei kyllä niinku, ei aiheuttanut mitään hänen autolle. Ja nyt sitten Marko Nurmela syöttää sinne Rauno koko sisäpuolelle tuonne takasuoran päähän ja hienosti pystyy pitämään tuon oman linjansa. Ei tarvi pakottaa Rauno Kokkoa radalta ulos ja näin ulkopuolelta kuittaa tuohon SSI:n eteen ja parkkeeraa tuon sitten tuon Sevin takamukseensa tuohon Rauno Kokon noka eteen, eikä siinä Kokko voi tehdä mitään muuta kuin no, jos ei halua ajaa läpi, niin sitten on pakko nostaa. Näinpä. Siitä vielä sitten ohjaaja tarjoilee meille uusin taisin. Takasuoran tulossa pikkasen pomputtelee Kokko tuosta kanttareiden yli. Ei se näyttänyt vaikuttavan tuohon vauhtiin mitään ihan mahdollista. Joo, ei ihan hirveästi. Ja hienosti sai kyllä Nurmella pidettyä tuohon ekaan mutkaan. Vaikka tuli tosi myöhäisellä jarrulla, niin sai hienosti pidettyä ton ajolinjansa. Ja mahduttiin sulassa sovussa siitä läpi. Ja sitten tuo Kanakassi Racingin Sevyn takapuskuri siihen Rauno koko nokan eteen. Ja siitä ei sitten mennä enää mihinkään. Joo, ei. Ja näin ollen sitten Marko Nurmella nostaa itsensä kilpailussa 8. ton varikkotöppäyksen jälkeen. Seuraavaksi siinä olisi tosiaan pari sekuntia eteenpäin Joni Haakneriin, eli tiimikaveri seuraavaksi. Ja sehän iku tiedetään, että tiimikaveri on se pahin vastustaja. Näinpä. Ja Nylanderi vastaa sitten Terholle. Joo. Ei voi antaa muiden ottaa nopeinta kierrosta, ei millään. Ja nyt itse asiassa 10 kierrosta jäljellä. Joo, ja siis mä oon ihan varma, että Nylanderilla on siellä joku hälytysskripti, että jos joku ajaa nopeamman kierroksen, niin sieltä kuuluu Ahtung! Ahtung! Niin sit Nylander tietää, että jaha, täytyy painaa kaasua vähän enemmän. Mut jos mietit sitä, että jos keskustellaan vähän tosta rengashommasta vielä, niin Nylander, Terho, molemmat kuljettajia, jotka eivät ole vaihtaneet renkaita, vaan alla on samat renkaat, millä kilpailuun startattiin, ja herra paukuttelee tällä hetkellä kilpailun nopeimpia kierrosaikoja. Juu, se on hyvin sisään ajetut renkaat, ja auto kevenee, niin vauhtia riittää, kun on pitänyt hyvää huolta. No sanoisin, että tämä on tällainen niin NASCAR-kuppiautot ja roadilla, niin eihän tämmöistä ole ikinä nähty ennen. Vaan nimenomaan yleensä roadilla näistä vehkeistä on loppunut renkaat 10. kierroksessa. Juu, se on mielenkiintoinen, että näin päin tällä kertaa. Eli selkeästi tämä Next Gen Cup Car, millä nyt tämä kausi ajetaan, niin on täällä roadilla ainakin renkaalle huomattavasti arvollisempia. Ehkäpä siellä rengasseoksessakin jotain, ja samaan aikaan saadaan sitä kuvia muuten nähdä nukarin takalla. Tämä kaksikko ei kyllä pääse toisistaan eroon. Ja pitäisikö näille kahdelle kuskille sanoa, niin kuin, että get a room? Niin. No toisaalta hyvä viihettä meille. Heillä on hyvää tilaa täällä. Kyllä, antaa herrojen nauttia tuosta. On varmasti, niin kuin sä puhuin siitä, että varmasti kummallekin kuljettajille huomattavasti mukavampaa ajaa tätä pitkää kilpailua, kun on joku jonka kanssa sitä ajaa, eikä vaan yksin ajella tuolla pitkin rataa ilman, että tarvii kenenkään kanssa taistella. Niin varmasti molemmat kuskut nauttii tuosta huomattavasti enemmän.
Siitä en ole ihan varma, että nauttiiko Joni Haakneri tästä tilanteesta. Joo, se on mielenkiintoista. Nyt itse asiassa siinä on mielenkiintoista senkin kantilta, että Toikalla on ollut vähän ilmeisesti virhekiekkoja tuossa muutama kappale, niin sai tuokin väli vähän kaventua. Joo, ei siinä ole Haaknerin ja Toikan välillä kuin tuommoinen reilu sekuniero tällä hetkellä enää, joten siellä ei ole tosiaan, siellä on muutamia vähän heikompia kierroksia ollut Toikalla tässä lähiaikoina, ja se on sitten vaikuttanut siihen, että sitten tämä Sipsikanakassi Racingin kaksikko, eli Joni Haakner, Marko Nurmela on sitten ajanut Toikkaa kiinni, ja no, tuosta nyt varmaan Nurmela tulee kohtapuoliin, tulee no, tiimikaveristaan ohitte, ja sen jälkeen lähdetään mettästään Toikkaan. Joo, nyt sitten nähdään se, että kuinka kovaa Haakner taistelee Nurmelaa vastaan. Veikkaan, että kovaa. Olen ihan samaa mieltä Joni Haaknerin tuntien, niin se on ihan sama, onko se tiimikaveri vai ei, niin viimeiseen asti taistellaan. Toki herrasmiesmäisesti siinä, että ei nyt kaveria ruveta pihalle ajattamaan, mutta kyllä aivan viimeiseen asti Joni Haaknerin tuntien, niin siellä tullaan vääntämään. Ja näin tässä, kun seuraillaan Marko Nurmelan suorittamista, niin näyttää sitä, että Nurmela pystyy vaan ajamaan niin kuin tarkempaa, tiukempaa linjaa noita mutkia läpi. Näin ole Antti Terho, 27.370, kilpailun nopea kierros. Joo. Nyt mennään kovaa. Nyt mennään kovaa. Harmi vaan, että Terholla siellä ei pitää. Ja no, tässä nähtiin nyt sitten vastaus siihen, että mitä Joni Haakner ja Marko Nurmela tekee. Siellä tallipäällikkö antoi nopeammalle tallinkuljettajalle tilaa. Joo, se olikin sitten tällä kertaa näin päin. No, voisi ehkä ajatella, että Nurmelalla on nyt mahdollisuus taistella vielä Toikkaakin vastaan tuossa. Jos siinä olisi vähänkään väännetty, niin voi olla, että siinä ei olisi Nurmela kerännyt Toikkaa ennen kisan loppuun vielä nappaamaan. Että joo, siis ihan ehdottomasti. Tiimipisteiden kannalta. Hyvä tilanne. Kyllä, kun ajatellaan, että siinä on tallikaverukset kuitenkin kyseessä, niin ihan oikea ratkaisu siinä mielessä. Joni Haakner tietää aivan tasan tarkkaan, kumpi täällä Indianapoliksessa on nopeampi näistä kahdesta kuljettajasta, tietää, että ei mitään toivoa Nurmelaa vastaan. Ja tietää myöskin sen, että tässä on se chanssi olemassa nyt, että kun jos olisi vääntänyt Nurmelaa vastaan, niin olisi mennyt aikaa hukkaa, Toikka olisi karannut. Nyt taas Nurmela päästettiin Toikan kimppuun. Nyt Haaknerilla on mahdollisuus ottaa Toikka vieläkin. Kyllä. Näin on. Joten kyllä tämä oli Joni Haaknerilta siinä mielessä ihan oikea ratkaisu. Ja ei siinä kauaa mennyt, kun Nurmela on täyttämässä sitten Toikan toi taustapeiliin. Joo, taitaa mennä melkein jo sivuikkunan puolelle. Paikotellen lähestulkoon näin. Katsotaan, mitä Nurmela pystyy sitten tässä tekemään. Lähteekö tonne ykkösmutkaan sitten yrittämään myöhäistä jarrua. Ja lähtee ainakin vähän katsomaan sinne sivulle ja kyllä tulee molemmat kuljettajat niin myöhäisellä jarrulla, kun vaan suurin piirtein pystyy, ja ei, hyvin onnistuu Toikka tuossa puolustamaan tota tilannetta. Joo, erittäin hyvää toimintaa oli Nurmelalta, että ei lähettänyt tyhmästi sinne, vaan piti itsensä sit sata varmasti siellä Apexissa kiinni, ja jatketaan vielä. Kyllä, ei ole tilanne vielä ohi, vaan edelleen päästään tästä sitten, tästä kilpailutilanteesta naatiskelemaan, ja sitten seuraava on täällä takasuoran päässä, mutta nyt on sen verran matkaa, että ei Nurmela voi lähteä tuolta. No, pikkasen käy sinne, antaas painetta. En sanoisi, että toi oli varsinainen yritys, toi oli vaan enemmän semmoinen, että koitetaan vähän häiritä ja antaa painetta Toikalle. Joo, siinä oli tietenkin hyvin lähellä tilanne, että se meni liian pitkäksi, mutta Nurmela sai pidettyä sen kuitenkin hyvin sillai aisoissa tuon tilanteen. Ja siinä on kyllä nyt varmasti Toikalla lievästi kuumotukset päällä. Kyllä, ja mitä rajummin näitä jarrutuksia tulee. Nyt lähtee muuten Nurmela syöttää sitten tuonne tokavikaan rinnalle. Siinä jätti Toikka oven auki, ja Nurmelahan sinne meni syöksy sisään sillä, ettei ei Toikka osaa odottaa, mutta paremmin tulee Toikka tuolta mutkasta sitten loppupeleissä ulos, ja näin ollen taas tullaan tätä takasuoraa pitkin aivan peräkanaa, ja katsotaan, lähteekö Nurmela jälleen kerran yrittämään jarrutusta. Vetää siihen sivulle ainakin, ja kyllä, koittaa jälleen kerran myöhäisemmällä jarrutuksella tulla sinne, ja nyt valuu sitten leveäksi, ja nyt ei pystynyt enää Nurmela ihan pitämään Apexia, mutta oli niin pieni osuma, että Toikka
ei ajaudu tuosta Nurtsille kuitenkaan pahemmin ja näin ollen saa tuon sijoituksensa pidettyä, mutta niin kuin puhuin, niin nyt siitä takana Joni Hagneri kiittää ja kuittaa tästä tilanteesta, nimittäin Hagner on tulossa siellä. Niin. Saas nähdä, vaikuttaako ihan hirveästi Hagnerin elämään vielä, mutta Nurmelalla on kyllä maksimaalinen yrittäminen päällä ja selkeästi alkaa kyllä sitten paine keräytymään tuohon toikalle. Ehkä hieman siinä T1:ssä oli tosiaan vähän liikaa yritystä, mutta eipä se. Kuuluu lajin luonteeseen. Pikkasen kopsuteltiin, mutta ei mitään sen vakavampaa. Ja kyllä tosiaan toikka pakotetaan joka paikkaan jarruttaa niin riskirajalla ja myöhään, niin käy juurikin näin. Eli toikka jarruttaa itsensä siinä pitkäksi ja sieltä tulee molemmat Chipsi-Kanakassi-Racingin kuskit ohitte. Tuleeko myöllä vielä Rauno Kokkokin? No Kokko ei kerkeä tohon väliin enää. Joo, siinä lopulta tosiaan kyllä sitten kasautu kaikki paineet tuohon oikeaan eturenkaaseen ja se meni lukkoon. Kyllä, juurikin näin. Ja oli, niin kuin, olin just sanomassa, että kun lyödään painetta ja joka mutkaa joutuu vetämään niin kuin ihan niin kuin limitillä nuo jarrutukset, niin enemmän tai myöhemmin siinä todennäköisesti tapahtuu jarruvirhe ja se nähtiin sitten justiinsa sillä hetkellä. Näinpä. Se oli hyvää suorittamista kyllä kanakassiduulta. Kanakasseilta. Voidaanko me sanoa noin? Kyllä me voidaan. Mä päätin just, me voidaan puhua kanakasseista. Joo. Nyt sitten katsotaan, että no, kyllä aika hyvin toikka tosta näyttää toipuvan niin sanotusti. Ei siinä Raudukokko enää ihan mitään todellista yritystä pääse tällä hetkellä tekemään. Ja nyt sitten on Hagnerilla kiire alta pois ja totta kai koittaa siinä hyödyntää tiimikaverin vetoapua, eli Nurmelaa, joka siinä edessä nyt on. Mutta katsotaan, riittääkö Hagnerin peissi nyt sitten tämän loppukilpailun ajan siihen, että pitäisi toikan takana. Ei välttämättä. Saadaan aika jännä loppu kyllä näille kuljettajille vielä. Joo, 3 kierrosta tässä nyt heillä on viivalla jäljellä, eli ei kun itse asiassa 4 kierrosta. Eikä ole muuten välihuomiona, ei ole Leskellä pystynyt ajamaan tota eroa Kortenniemeen kiinni, vaan joo, ei, se on evinnyt vielä vähän lisää välillä. Kyllä, eli ei kyllä käytännössä kärki viisikko, jos ei mitään katastrofia tapahdu, niin kärki viisikko alkaa tässä kilpailussa olemaan selvä jo. Siitä ei tarvi hirveästi keskustella. Mutta sitten, mitä tapahtuu tuolle siellä 7? Ja no, mitä tapahtuu siellä 17 ja 16? No, se tietää Mika Takala ja Tommi Nukarinen hetken päästä. Joo, siinä on edelleen kova vääntö menossa ja Nukarinen on nyt edellisellä kiekalla on ollut taas vähän nopeampi kuin Takala, eli siitä varmasti tullaan vielä muutama yritys tekemään tuostakin. Kyllä, aivan varmasti loppuun asti Nukarinen ja Takala tässä sitten vääntää tätä kilpailua loppuun asti. Ja nyt on muuten sitten tapahtumaa, siellä on Mikael Järveläinen sotkemassa pikkasen, jos saadaan, oli siellä Hagneri ja Toikan ja Kokon edessä pikkasen sotkemassa tilannetta, mutta siitä selvittiin pienellä säikähdyksellä. Joo, siinä Järveläinen hyvin siististi nosteli sitä takasuoralla. En ehkä olisi ihan niin paljon tarvinnut edes nostella, mutta jäi sitten sillä lailla ikävään väliin siihen Toikan ja Hagnerin väliin, että oikeastaan tuli Toikan naamalle Apexissa. Hieman ikävä oli, mutta ei nyt sattunut mitään sen kummempaa. Ja Aleksi Elomaa jo muuten äsken kilpailun nopeimman kierrosajan, 1.27.2. Joo, katsotaan, että pistääkö Nylander vielä tuohon toiseksi viimeiselle tai viimeiselle kiekalle paremmaksi. Mä sanoin, että viimeisellä kiekalla pistetään sitten vielä. Mutta tässä kuvissa nyt sitten, kun mitä 3 kierrosta jäljellä, niin on tämän kilpailun jännittävin tilanne tällä hetkellä, mitä radalla on käynnissä, nimittäin taistelu on sijasta 7. Siinä Joni Hagner, ja siinä tekee muuten Toikka taas jarrussa virheen ja antaa pikkasen lisää hengitystilaa Hagnerille. Ja nyt on kyllä Toikalla sitten yritys päällä. Joo, maksimi. Ja tuo saattoi menee jo sanat sekaisin tässä vaiheessa kilpailu. Saattoi olla kohtalokas virhe Toikalle, että saa nähdä, pääseekö vielä iskuetäisyydelle. Niin, tässä on nyt sitten
kaksi kierrosta enää jäljellä Toikalla aikaa yrittää eroa. Näiden kuljettajan välillä ei ole iso, se ei ole kuin sekunnin, noin sekunti toi ero me kuljettajan välillä. Se ei tosiaan iso virhettä esimerkiksi Haagnevilta vaadi, että toi ero kutistuu huomattavasti, mutta sama homma pätee myöskin sitten Toikkaan, että tässä kun aivan 110% yrityksellä jahtaa Haagneria, niin se virhe saattaa käydä hyvinkin helposti. Näin on. Mutta kohtahan se tässä sitten selviää toistaiseksi, ainakin kun kuljettajat pystynyt ajamaan tämän kierroksen suhteellisen virheet ton loppupätkän. Toikka toki siinä teki sen pienen virheen alkulenkistä. Ja näin toiseksi viimeiselle kierrokselle sitten tämä parivaljakko myöskin. Ja Takala ja Nukarinen edelleen siellä suurin piirtein samalla erolla taaempana. Ja kuviin välillä myöskin kilpailujohtaja sitten, eli J.J. Nylander. Joo, ei saanut pistettyä vielä ihan tuonne piste kakkoseen asti tuota kierrosaikaansa, mutta meillähän ei oikeastaan siis tässä sarjassa tuolla nopeammalla kierroksella ole mitään merkitystä, että siinä mielessä se on vain... Ei, mutta Nylander kyllä ajoi oman nopeamman kierroksensa äskeisellä kierroksella. Joo, ja niin ajoi. Ja nyt on sitten Toikka ja Haagneri taas. Ja kyllä tämä on semmoinen tilanne, että tämä melkein täytyy loppuun asti katsoa, ei siinä auta mikään. Kyllä Toikalla tuota kulkua tuntuisi olevan pikkasen enemmän kuin mitä edellä ajavalla Haagnerilla. No toki edellinen kierrosaikakin on ollut lähestulkoon identtinen näillä kuskeilla, mutta tuo pikkasen on kaventunut tuo ero kuitenkin tämän kuluneen kierroksen aikana. Ja kyllä Haagnerilla tuossa ihan täys iltapuhde on niin sanotusti tähän vielä viimeiselle kierrokselle. Yhtään pientäkään virhettä ei saisi tehdä. Joo ei, tässä on nyt tosi tarkat paikat. Oh, ja viimeiselle kierrokselle ollaan päästy jo näin sitten tämäkin kaksikko. Haagnerin edellinen kierros 28.4, Toikalla 28.3. Ja iholla ollaan. Kyllä, hyvin iholla ollaan, mutta tuolta etäisyydeltä ei ihan vielä pysty tekemään ohitusta saman aikaan. Otetaan sitten kilpailun voittaja kuviin, nimittäin sieltä ruutulipulle ajaa melko sen suvereenillä suorituksella J.J. Nylander, auto numero 303, ja ollaan ottaa jälleen yhden Trellet Cup Series roadin voiton plakkariinsa, ja no, ennakkosuosikko oli ennakoidu vahva tänään, ja nyt kun se on saatu alta pois, niin nyt voidaan seurata sitten tämä Haagner-Toikka-tilanne loppuun. Ja sieltä taitetaan jo radan loppupuolta SSE, ja ei ole pystynyt Toikka tulemaan niin lähelle, että pystyisi tuolta mitään yritystä oikeastaan tekemään. Koko ajan siinä yrittää kaikkeensa, että saisi ton etäisyyden pienen nettyyn, mutta kyllä Haagnerin vaan pitää siitä kynsiä hampaa kiinni, kun tullaan tuonne ovaalille, ja nyt viimeinen tiukka jarrutus tuohon. Haagner ottaa sen melkoisen varman päälle, ei halua missään nimessä valuttaa tota pitkäksi. Toikka pääsee sieltä hyvin lähelle tuon jarrutuksen aikana, mutta toi ei riitä. Haagner pääsee dominoimaan tota linjaa kuitenkin, ja sieltä vielä hyvät ulostulot, ja aivan peräkanaa tullaan sitten kyllä täältä mutkasta ulos. Saadaan vähän tämmöinen pienimuotoinen drag race tähän loppuun vielä, mutta ei riitä matka Toikalla, vaan kyllä Haagner tämän kamppailun sitten vie. Ja näin sieltä tämä kaksikko myöskin tuon maaliviiva yli, ja Joni Haagner maalissa 7. ja Teemu Toikka 8. ja siinä taustalla nähtiin myöskin sitten, sieltä tuli Rauno Kokko 9. ja Hannu Etupalta täydentää tämän päivän kärkikymmenikön, mutta Iku, J.J. Nylander teki sen, mitä häneltä odotettiin. Joo, se oli kyllä hyvin seitsemäistä suorittamista, eli tuntui olevan kovin kontrollissa joka ikisen kierroksen tästä kilpailusta. Semmoinen tuohon loppuun täytyy todeta, että Nurmela paukautti viimeiselle kierrokselle kilpailun nopeamman kierroksen 27.187. No niin, Nurmela otti sen sieltä sitten vielä nimiinsä, ja eihän Nylanderi viimeinen kierros ei edes yrittänyt, mutta siitä saadaan kuulkaas hyvät ihmiset, saadaan tuloksia ruutuun. J.J. Nylander voittaa tämän tiili sisäpiha 150 kilpailun. Topi Korteniemi hienosti toisena ja Jouko Leskellä kolmantena maalissa. Aleksi Elomaa 4., Antti Terho 5. ja Marko Nurmela nostaa itsensä sitten tuon varikko katastrofin jälkeen 6.
7. maalis sitten Joni Hagner, 8. Teemu Toikka, 9. Rauno Kokko ja top 10 täydentää Hannu Etupaltta. Joo, ja sitten meillä 11. on siellä Henri Salmeen ja 12. on sitten hyvällä suorituksella Kalle Parviainen. Sitten tulee meidän eläkejaosto Christian Lindroth, Jarmo Vasama, erittäin hyvä suoritus molemmilta. Ja heidän taakseen jää sitten Olavi Räisänen, Mika Takala, Tommi Nukarinen ja Mikael Järveläinen. Vielä sieltä sitten otetaan Jesper Räisänen ja sen jälkeen sitten on meillä enemmän kierroksia jääneet. Joni Hankanen, Josua Ali, Keskikylä, Aleksi Marttila, Samu Joutsi keskeyttänyt, Jarkko Sihvola keskeyttänyt. Kyllä, ja 24 kuljettajasta kaksi keskeyttäjää, not bad. Joo. Ei lainkaan huono. Nyt sitten lähinnä odotellaan vaan että saadaanko me ketään haastateltavaksi tänne. Niin, mä en tiedä, kun me vähän vaihdettiin tekniik, niin... Kyllä me saatiin. Joo. No, olisiko se sillä lailla, että sinä saat kunnian haastatella meidän voittajan? Jos nykäiset on meidän voittajan tänne haastattelupisteelle, niin kyllähän minä, JJ Nylander, oikein paljon tervetuloa tänne haastattelupisteelle. Kiitos. JJ Nylander tuli, näki, voitti. Mitkä fiilikset? Ei siinä mitään. Hyvin meni kilpailuun, siitä voi muuta sanoa. Että eka stintti oli vaikea niin kuin bensan suhteen. Eli ei meinannut millään saada sitä targettiin. Ja varmaan oli muillakin sit samaa ongelmaa, että joutui periaatteessa enemmän säästää kuin reenissä paljon. Mutta sai sen sitten loppupeleissä hoidettua, ettei jäänyt yhtään niin kuin ylimääräistä. Hyvin sen jälkeen sitten. Kyllä, mulla on tietysti etuoikeus, että mä oon nähnyt tietyllä tapaa vähän sisäpiiritietoa valmistautumisesta tähän kisaan. Sanoisin, että kisa meni aika pitkälti suunnitelman mukaisesti ilmeisesti. Kyllä se meni, että toi periaatteessa aika-ajo oli se mikä oli isoin niin kuin riski. Riski ainakin itselle, että helkutin vaikea auto ajaa sille ekalla kiekalla. Ja se on vähän niin kuin sellaista lottoa käytännössä, että siinä on niin kuin monta äijää, jotka olisi voinut ajaa varmaan kyllä paalun tuosta. En usko, että yksikään sai niin kuin ihan nappia osumaan. Että se oli se pääjuttu, että se onnistui se aika-ajo. Kyllä. Sen jälkeen sitten paalulta kisaa ja Nurmela Marko, sulle käytännössä sen koko ensimmäisen stintin antoi aika hyvin, pysytteli siinä noin sekunnin päässä, mutta kun katseltiin vähän sun kierrosaikoja, niin vaikutti siltä, että sä lähinnä vaan pyrit sitä eroa kontrolloimaan ja pitämään tasaiset kierrokset. No, ehkä se ei ollut ihan suoraan sitä, että mä yritin kyllä katsoa sitä bensaa, eli se oli se periaatteessa ykkösjuttu, että siellä oli ihan muutamia yksittäisiä kierroksia, oli silleen, että nyt niin kuin mä näin, että oli vähän ylimääräistä, että pystyi siinä niin kuin koittaa yhden kiekan, mutta kyllä se eka stintti mentiin kuin sen, minkä pääsi, että en usko, että olisi ollut yhtään enää irti siitä saatavissa. Kyllä, no toinen stintti olikin sitten paljon helpompi kuin Nurmela. Nurmela vähän mokasi tuolla varikolla. Oliko jälkimmäinen stintti sitten vaan, että no, kunhan nyt sitten ajellaan maalin tässä? Joo, no kyllä siinäkin sai ajaa, että on tämä auto vaikea tuosta loppustintistä, kun ei otettu uusia renkaita, niin loppu meni kyllä aika viileeksi ne renkaat, että niitä olisi pitänyt tuossa noita muiden aikoja katsella, että siellä on monta tyyppiä elomaa ja ajanut ton ajan alle paljon, mitä mä itse tuossa ajoin, että olisi varmaan pitänyt osata ajaa sitä loppua, mutta renkaat viileni siellä itsellä, mutta oli ihan hyvä, että oli sitä käppiä, niin ei siinä silleen hätää ollut. Kyllä. Viimeinen kysymys, JC, ennen kuin päästetään sut nauttimaan. Tuossa spekuloitiin rengasjuttua, ja mä nyt vähän tiesinkin, että ilmeisesti tarkoitus ei ollut rengasta vaihtaa. Kuinka paljon sulla oli rengasta jäljellä maalissa? Huonoin rengas oli 61. Ja se oli siinä 70 paikkeilla sitten muut. Asia selvä, ei mulla muuta. Oikein paljon vielä kerran onnittelua. Tiilisisäpiha, 150 voittaja, JJ Nylander. Ja loppuu vapaa sana. Kiitos. Joo, pitää kiittää tiimiä, että päästiin taas näitä inkkaamaan. Ja voisin katsoa, jos pääsis loppukaudella ajamaan vielä muutaman ovaalin jopa sitten. Kiitoksia.
Kiitoksia ja Iku, sulla olisi siellä seuraava odottelemassa. Joo, meillä olisi täällä nyt sitten varmaan Kortenniemen Topi, eli meidän kisan toiseksi tullut kuljettaja. Ja onko Topi kuulolla? Olen kuulolla, terve vaan. Terve, terve. Sä ajoit aika pitkään neljäntenä tuossa kilpailussa ja sitten ajoit aika pitkään kolmantenakin tuossa kilpailussa ja sitten lopulta aukesi sitten tuo toinen sijaa tuosta loppuvaiheesta. Oliko se sulla se Leskelän perässä ajeleminen sellaista, että sä kahtelit ja bensatarkettiin vai eikö siitä vaan meinannut päästä ohi? Ei siitä vaan meinannut päästä ohi, että kaveri oli niin kuin tiilimuuri. Se T1 jarru, niin aika rohkeasti siihen saisi syöksyä, jos sitä 20 päästä tulee. Ja en tiedä, miltä se näytti, mutta ehkä vähän turhan rohkeasti kävellä syöksyä, mutta hyvä vääntö oli kyllä joukon kanssa. Että kiitos hänelle. Joo, no se oli sitten hyvä kuulla, että ei tarvinnut sitten en takia roikkua toisen perässä, että olisi vaikka bensahommat ollut tai jotain vastaavaa, vaan oikeasti vaikea homma. No miltä tämä nyt sitten tuntui ajaa tällaista laivaa tällaisella oikeallekin kääntyvällä radalla? Tuntuiko se, että se oli oma juttu? Sijoitus ainakin kertoisi ehkä jotain sen suuntaista. Niin joo, siis hyvää yritettiin, mutta priimaa pukkas. Ei, tosissaan niin kyllähän toi vähän niin kuin ajaisi neljysi lotaria, että ei pysähy, teho löytyy, pito ei oo. Tuli vähän kotosa olo siinä. No niin, se on hyvä. Tämä oli varmaan, taisi olla kyllä niinku reilusti sun paras sijoitus näissä niin sanotussa ovaalikilpailussa, vaikka nyt sitten ei ovaalilla ajettukaan, mutta tästä on varmaan hyvä jatkaa sitten loppukauteen, millaiset fiilikset on, puolen väli on nyt taitettu. Kyllä mä nyt yritän, totta kai, tuo ovaali on ihan hauskaa, niin kyllä mä ajan kauden ihan loppuun saakka ja joka kerta lähdetään voittoa tavoittelemaan. No niin, se on hyvä asia. Olisiko sulla jotain fiiliksiä ja kommentteja heittää sitten tuosta meidän seuraavasta radasta? Eli mehän ollaan seuraavaksi suuntaamassa sitten olikos näin, että meillä oli Michigani? Michigani. Olen tainnut Indiaa ajaa siellä ja lotaria joskus. Se on ihan hauska kyllä. Joo. Se on myös tuolla Openville-puolella tunnettu rata siinä mielessä. No, me jäädään odottelemaan sitten, että millaista menestystä loppukausi tuo sulle. Ja onnittelut edelleen toisesta sijasta ja saat heitellä sitten kiitoksia ja muita vapaita kommentteja tähän loppuun. Ei mitään, kiitos kilpakumppanille reilusta kilvaa, josta hauskaa oli ja tiimikavereille, muille hauiksille ja sitten totta kai yhteistyökumppaneille, Forazerille. No niin, näin meillä oli sitten Topi siinä ja meillä ei taida olla sitten sen enempää, eli Leskelää ei näy ja Elomaata ei näy, eli varmaan tästä nyt sitten laittele pakettia. No ei Elomaalla mitään sanottavaa olisi kuitenkaan. ei mitään, haastattelut oli siinä, kilpailu oli siinä, se oli pitkä, mutta Iku sanoisi, että kuitenkin ottaa huomioon pituuden, niin melko viihdyttävät. Ei se oikein semmoista täysin kuollutta hetkeä missään välissä saatu aikaiseksi. Joo, ei. Kuitenkin loppujen lopuksi koko ajan tapahtui jotain. Että välillä tieten tapahtuma oli sitä, että annettiin kovinkin teknisesti painetta toiselle kuljettajalle, mutta aina se sitten lopulta päättyi johonkin, josta saatiin sitten hieno ohitus tai jotain muuta vastaavaa. Eli kyllä niin kuin tyytyväinen tähän kilpailuun pitää olla. Kyllä, mutta tämä kisa oli tässä. Seuraava lähetys tältä kanavalta tulee lauantaina, nimittäin Cars Endurance Series jatkuu silloin Sebringin 6 tunnin kilpailulla. Minä en tule silloin olemaan äänessä, vaan olen itse radalla silloin, mutta Iku käsittääkseni olet siellä sitten ohjaajana. Ensi keskiviikkona sitten jatkuu Fisran GT Challenge, eli Assetto Corsa Competizione-sarja Monzan osakilpailulla, eli vauhdin temppeliin, niin sitten mennään keskiviikkona. Sitten Trellet jatkuu totta kai ensi torstaina Trellet IndyCar Series ja Long Beachin osakilpailun merkeissä. Ja Iku, Long Beachin IndyCarit, no siellä tulee tapahtuu, se tiedetään. Joo, se tulee olemaan varmaan tosi hyvää mättöä ja toivottavasti saadaan sinne
kanssa. Mä heitän veikkaukseen, että 2 turva-autoa. Se voi olla. Toisaalta me ei taidettu saada Detroitissakaan kuin 1, eli mielenkiintoista. Mielenkiinnolla jään odottamaan. Mutta tosiaan tältä kanavalta ensi viikolla sitten lisää ohjelmaa. Tervetuloa silloin seuraamaan. Tänään oli Trellet Cup Series -vauhdissa. Minun nimeni oli Eero Järvinen, kanssani studiossa Iku Merikalla ja sitten ohjaajana Antti Levoska. Kiitoksia oikein paljon ja hyvää illan jatkoa. Moi moi! Moi moi!